Päivää. Päivää. Eikö tässä... Mä mietin hyvää vaan, päivää. Että pitää vissiin varoa sitten, mitä sanoo, kun tässä on ollut olo viime aikoina vähän niin kuin Hannu Karpolla ehkä. En mä Hannu Karposta tiedä, mutta tota, näköjään pitää olla tarkkana, mitä sanoo, koska tuota, tietysti aina pitää rukoilla, että tapahtuu se Jumalan tahto kyllä. Sen oman sijaan. Mutta se on, mä en tiedä nyt mitä täällä tapahtuu, mutta mielenkiintoisia asioita tapahtuu, että olen hyvin onnellinen siitä, että kun joskus luin tämän Derek Prinsen kirjan, se oli mun ensimmäisiä tämmöisiä niin kuin jonkun uskon niin kuin Jumalan miehen teoksia ja tota, Derek sanoi, että sitten kun antaa elämän Jeesukselle ja sallii ja haluaa antaa, että Jumalan tahto tapahtuu niin kuin jokaisessa päivässä. Niin on tapahtunut kyllä, että on sellainen seikkailu, että ei tätä enää purkkiin saa, vaikka mikä olisi. Ei, ja se just mitä tänä aamuna puhuttiin tuossa aamukaffin äärellä, että vaikka elämässä on ollut jollakin tasolla aina ja tietoisestikin sen huomannut, niin vähän semmoinen niin kuin vastavirtaan meni ja jollakin tavalla vastarannan kiiski, että niin kuin, kun on ollut semmoinen ennen uskoakin semmoinen jotenkin perusteltu vahva olo jostakin asiasta, niin tota, siitä ei ole halunnut olla hiljaa, vaan sen on halunnut sitten esimerkiksi vaikka jossakin työyhteisössä tai jossakin, missä kukinenkin on vaikuttanut, itse ehkä puhun nyt enemmän koulusta ja kouluyhteisöstä, niin vaikka se välillä olisi saattanut olla ehkä semmoista niin kuin valtavirran massa-ajatusta vastaan se, minkä on kokenut oikeaksi ja toimivaksi ja niiden oppilaiden parhaaksi, niin kyllä mulla on ollut aina se halu sanoa se ääneen, vaikka siitä ei olisi niin kuin tykätty. Mutta totta kai sitten, kun Jeesus tulee elämään ja avaa tietyllä tavalla niin kuin tästä maailmasta ja yhteiskunnasta ja itsestänsä ja ihmiskunnasta sellaisia asioita, joista ei ole ollut minkäänlaista hajua ennen uskoa, niin tulee entistä vaikeammaksi hiljentyä, jos kuulee tai näkee jotain, minkä niin kuin Raamatun mukaan tietää epätodeksi. Se on totta. Ja sitten niin kuin se mielensä pahoittamisen luonne muuttuu. Että maailmassahan tapahtuu tosi paljon pahaa. Ja meillä tuleekin niin kuin, tietyllä tavalla kiinnittää huomiota meidän ympäristöön. Että se, että on Jeesuksen kanssa, ei tarkoita sitä, että välittäisi maailmasta vähemmän. Hei. Se on päinvastoin, mutta se millaista se välittäminen on, niin se tosi monta kertaa tulkitaan väärin. Että se, mikä tuo ihmisille sen niin kuin todellisen pelastuksen, voi olla ihan täyttä niin kuin hullutusta tämän maailman silmissä. Ja sitten moni miettii, niin kuin, minkä se ymmärtää, kun miettii omaa itseäkin, että ajattelee, että no mitä väliä noilla asioilla on. Ja tämä on tämmöisiä, että mähän nyt vaan elän tätä elämääni ja käyn töissä ja tota, odottelen eläkepäiviä ja kaikkea muuta. Ja sitten se, että kun... Niin, mitä sitten niin kuin oikeasti tapahtuu, että mitä sen eläkkeen jälkeen, että mitä sitten silloin, kun on tämä niin sanotusti exitus? Niin ja sitten, mä oon sanottu tämä ennenkin, mutta niin kuin todella moni ihminen hän ei ajattele, että tarvii pelastusta yhtään ei mistään. Niin, se on nykyyhteiskunnan tila. Niin, eli, ja sitten varsinkin ne, jotka ovat valinneet tietyllä tavalla jumalattomuuden, tai ainakin olla uskomatta Jeesukseen, koska on olemassa tietysti muitakin jumalia. Puu- ja kivijumalia, jotka ei vastaa, mutta siis tietyllä tavalla, niin kuin, että et meillä on vapaa tahto valita. Ja mä ymmärrän myös sen, koska olen elänyt itsekin puolet elämästäni niin, että mistä mut nyt pitäisi pelastaa. Niin ihmisen on vaikea hyväksyä sitä, että täällä nyt joku on niin kuin kiihkeästi sitä mieltä ja haluaa puhua siitä päivittäin, että oikeasti se pelastus nyt olisi tässä tarjolla kaikille, kun se oma kokemus on, että ei mua tarvitse mistään pelastaa. Tiedätkö, mikä on vähän niin kuin jopa... Se on hämmästyttävää, se on vähän niin jopa pelottavaa. No. Niin se, että kun, kyllähän mäkin olen aika paljon viljellyt sitä niin kuin hienolta kuulostavaa termiä, nimeltä niin kuin kognitiivinen dissonanssi. Et joo, meillä on asioita, mihin me uskotaan, ja asioita, mihin me ei uskota. Ja jos jokin usko, on riittävän vahva, niin se estää sitä ihmistä edes ottamasta vastaan. Siis niin kuin jotain tiettyä asiaa. Siis se voi olla niin kuin niinkin vahva se uskomus, että tota, jos mä niin kuin, siis se on hypnoosia. Että jos mun usko
estää mua näkemästä, että tämä lasi on täynnä vettä, niin mä en pysty ottamaan vastaan sitä informaatiota, vaan mä väitän, että on tyhjä. Vaikka mä yritäisin sanoa, että on ihan täynnä, se on menee kohta yli. Niin, ja siis mä en niin kuin, kyllähän mä siis olen hypnoosissa nähnyt sen, että kun mä olen niin hypnotisoinut ihmisiä elämäni aikana, niin mä oon voinut niin kuin taikoa ihmiselle sen, että se juo vettä, mikä ei tyydytä janoa. Tai että se juo vettä, mikä ei pysy suussa. Että se ei pysty niin kuin nielasemaan, ja sitten se niin kuin kaikki tulee sen päälle. Tai vaikka se, mitä, minkä säkin näit muutamissa, että mä laitan, että ihmiset luulet, että ne on saunassa. Ne alkaa oikeasti hikoilemaan. Siis sille, että ei se niin kuin pelkästään, että ne ei niin kuin kuvittele, vaan niiden mieli uskoo siihen enemmän kuin siihen heitä ympäröivään todellisuuteen. Ja sitten, niin kuin, että sitten kun alkaa, kun Jumalahan on niin kuin maailman paras hypnoosin purkaja, kun paholainen on se, kuka on tehnyt hypnoosin, siis suunnitellut hypnoosin. Joo. Eli hypnoosi on aina jonkinlaista niin kuin manipulointia, ja se niin kuin hypnoosi on saanut aikaan siis perisynnin asettumisen meidän niin kuin lihaan, ja koska mieli on lihassa, niin sen takia se meidän mieli on tosi altis niille hypnoosin vaikutteille. Ja ihmiskunnan hypnoosi on niin suuri, että jos ihminen ei näe, että mikä on sanan vaikutus, kun sanahan kutsuu tämmöistä niin kuin elävää vettä. Kyllä. Niin se näkee sen sanan vain kirjaimina, jolloin se lasi pysyy tyhjänä. Mutta sitten vähän niin kuin taikaiskusta, sitten kun se hypnoosi puretaan, niin sitä kutsutaan vaikka niin kuin sydämen ympärileikkaukseksi, niin sitten yhtäkkiä sä, niin kuin, sä vaan niin kuin siinä samassa hetkessä, kun tulee se uskoon tulo ja se ympärileikkaus, niin joskus käy niin, että sä oikeasti näet, että hetkinen, mulla on ollut koko ajan tämä lasi kädessä, mä oon luullut, että se on tyhjä, mutta se on täynnä. Ja tämä on niin kuin se niin kuin Raamattu, moni ihminen luulee, että Raamattu on tyhjä, kuollut kirja. Mutta Raamattu on vähän niin kuin tämä neste tässä lasissa, että se on niin kuin elävä. Niin ja sitten, koska siis ihan voi niin kuin kaikki varmasti omasta elämästään, jos ei puhuta vielä niin kuin siitä, että onko ihminen uskos vai ei, niin ihminen on voinut tajuta elämänsä aikana monta kertaa sen, että mua on vedetty höplästä. Eli sä oot niin kuin herännyt elämänsä aikana monta kertaa niin kuin hypnoosista ja tajunnut, että miten mä uskoin ton. Miten mä menin tohon harhaan ja huijaukseen, miten mä lankesin. Mutta sillä hetkellä, kun sä oot langennut, niin sä et ole nähnyt muuta. Sä et ole kuullut muuta. Sun todellisuus ei ole voinut ottaa vastaan mitään muuta. Kyllä. Ja niin kuin, varsinkin silloin, kun tehdään nuorena kaikkia hölmöyksiä ja osallistutaan asioihin, kun ei oikein järkeä päässä. Sitten vanhemmit on huomannut, että no olipa sitä hölmöjä. Sitä luuli, että maailma on mun ja mä voin tehdä mitä vaan ja niin osallistua mihin vaan. Tai sitten jos miettii itseään ton uushenkisyyden aikana, niin kyllä mä aika monta, tai aika monen ansaan astuin ja tosi monta syöttiä nielin ja luovuin tosi monesta asiasta, mihin mä olin niin kuin elämäni tieteen ja järjen avulla niin kuin mukaan itselleni niin kuin suojamuurin luonut, mutta ne kaikki murtu, kun hypnoosi oli tarpeeksi syvä, niin sinne kyllä mä upposin ja helposti. Joo, ja se on mystistä, että minkä takia just se on ollut iso pala hyväksyä, että vaikka sä itse ymmärrät jonkun asian tosi selkeästi, vaikka niin kuin, että mulla on täysin niin kuin kristallin kirkasta, että Jumala on totta, että siis on olemassa Jeesus, joka on Jumalan poika ja sitten samalla myös Jumala. Mulla se on, niin kuin, se on tosi kristallin kirkasta. Mikään mahti ei voi mua saada siitä niin kuin ymmärryksestä luopumaan, koska kaikki muu olisi valhetta. Niin se on taas sitten ollut välillä sellainen asia, että kun on saanut kokea sen armon ja sen pelastuksen, että mitä kaikkea hyvää siitä Jeesuksesta tulee, niin sitten sen järkyttävän ison ristiriidan hyväksyminen, että tässä yhteiskunnassa ei haluta puhua Jeesuksesta. Ja itse asiassa paraikaa ja koko ajan niin kuin päivä päivältä koko niin kuin Jeesuksen olemassaolo yritetään niin kuin kieltää ja rapauttaa ja piilottaa. Ja sitten samaan aikaan me unohdetaan se, että, niin, että meidän ajanlaskun alku perustuu Jeesukseen. Kyllä. Et niinku, se ei perustu niinku keisariin tai se ei perustu mihinkään egyptiläiseen kuninkaaseen. Tai, et siis se perustuu tämmöiseen Jumalan poikaan. Niin sehän on siis niinku absurdia, että me yritetään poistaa se perusta, minkä päälle on laskettu vaikka aika. Ja siis kun miettii, kaikki on luotu Jeesuksessa, niin nyt ihmiset on niin ylimielisiä ja niin suuressa hypnoosissa, että me yritetään poistaa meidät luonut
Koska se on se, kuka Jeesus on. Ja Jeesus tuli tänne alas, voisi sanoa niin kuin tuonelaan, pelastamaan meidät täältä elämään. Ja ihmiset on niin syvässä niin kuin harhassa sen 6000 vuoden syntiinlankemuksesta alkaneen hypnoosin jälkeen, että nyt 6000 vuoden jälkeen ollaan sellaisessa tilanteessa, että nyt tosi kiihtyvällä tahdilla hävitetään Jeesusta ja ihmisille uskotellaan, että no tämä on vaan nyt tämä maailma tässä näin, että tämä turvallisuus on täällä tärkeä ja otatte vähän kuule passia ja hassia ja vähän stasimeininkiä ja tekoäly tulee ja saatte elää runsaudessa, niin näinköhän? Niin ja sitten jotenkin mun mielestä on vähän niin kuin hassua se, että meille on nyt nämä niin kuin viime vuodet tässä koko ajan tuotu sitä niin kuin ajatusta, että se itsemääräämisoikeus on tosi tärkeä asia. Ja sulla on oltava tässä tämä turvallinen tila joka paikassa ja sun täytyy tietyllä tavalla niin kuin oikeasti antaa tilaa kaikelle ja kaikkialla ja sä määräät itse. Ja sitten samaan aikaan tuolla kulisseissa itse asiassa kuitenkin ollaan niin kuin kehitetty monta asiaa, jotka siis ei kunnioita ihmisoikeuksia eikä itsemääräämisoikeutta, vaan sitten siellä ruvetaan niin kuin ihan luvallisesti kaventamaan ajattelun ja sanan ja uskonnon vapautta. Ja itse asiassa sellaisia vapauksia, jotka tähän asti on ollut meille itsestäänselvyyksiä, elää hyvin itsenäistä elämää ilman, että kukaan vahtii, kontrolloi tai valvoo. Joo, ja sitten tuossa yksi meidän yhteinen tuttava kysyttiin häntä, että no mitä nämä ihmiset kommentoivat vaikka siihen, että kun toi esiin vaikka, että on ollut tämmöinenkin joskus kuin K-passi. Mm. Että sä et siis pääse johonkin paikkaan, ellei sulla passia. Mm. Niin kommentteli totuuden mukaan, eihän sitä kukaan siellä enää edes muistanut. Ei kaikki ole unohtanut semmoinen, että sellaista oltiin vaatimassa muutama vuosi sitten. Niin, siis se, että ja nyt sitten joku miettii, että minkä takia Mika Vauhkala käyttää niin kuin rahansa ja hänen asiansa käyttää rahansa, jotta oikeus toteutuisi. Mutta siis, no sanotaan, että täältä maanpäälliseltä tuomarilta meillä on turha odottaa oikeuden toteutumista, että kyllä se on se isä, kuka siellä sitten lopulta tuomiot jakelee. Mutta niin kuin, no, summa summarum, niin... tämä on aika haastava palikka yrittää avata ilman, että leimautuu sellaiseksi ekstremistiksi salaliittoteoreetikoksi, koska siitähän ei ole kyse. Mun mielestä on aina hassua, että aina kun joku ihminen on jotain eri mieltä kuin valtaväestö, niin miksi pitää aina sanoa, että on salaliittoteoria tai sitten tämä on joku voliohattu. Ja mä ymmärrän sen, että yritetään tietyllä tavalla viedä niin kuin niiden argumentteja, että kuka ei kuuntelisi niitä ja tehdä niistä hihhuleita ja hulluja ja disinformaation niin kuin levittäjiä. Mutta mun mielestä toi on jo tosi vanha-aikaista, että puhutaan, että jos sä oot eri mieltä, niin sä oot joku salaliittoteoreetikko. Joo, mutta siis että mun mielestähän nyt pitäisi niin kuin mennä siihen tilaan itsemääräämisoikeuden ja muiden vapauksien kulta-ajalla vielä. Että siis me saadaan kaikki puhua ja meillä on kaikilla oikeus sanoa se, mikä me ollaan tehty tai selvitetty ja pystytään todistamaan. Joo, mutta kun toi on sellainen perinteinen, niin kuin, ei oikeastaan voi enää sanoa, että se olisi niin kuin äärivasemmiston tai woke-radikaalien, niin kuin, että tämä on vihapuhetta. Eli silloin sanotaan joku tuommoinen niin kuin leima, kun ei pystytä perustelemaan omaa kantaansa. Että loppuu siis niin kuin älli kesken, näin niin kuin suoraan sanottuna. Että se ei niin kuin johda mihinkään. Mutta se, mitä tämä kehitys nyt näyttää, mihin se tulee menemään nopeammin kuin kukaan uskaltaa edes odottaa. Että jos mietitään, että kuinka nopeasti lanseerattiin yhtäkkiä ulkona liikkumiskielto Suomeen, tyyli, että sä et saa niin kuin mennä tietyn näkymättömän rajan yli PK-seudulle, missä sairaalat kumisivat tyhjyyttään, kun on hirveä kriisi päällä, missä edelleenkin yksi täysin uusi sairaala kumisee tyhjyyttään, koska sinne ei ole henkilökuntaa, mutta onpahan sairaala ainakin päällä. Niin kun me ihmiset ollaan hyväuskoisia. Ja sen takia niin kuin, ei koskaan voi tuomita ketään, koska mä olen ihan täysin samassa veneessä kaikkien kanssa. Mä oon edelleen tosi helposti niin kuin harhaanjohdettavissa. Se pitää niin kuin tietyllä tavalla nöyränä. Mutta nyt sitten se, että meiltä niin kuin täältä Suomesta pitäisi oikeasti nytten niin kuin lopettaa tämä hyssyttelykulttuuri, että tämä on nyt vain tämä virallinen valtion totuus. Koska siinä vaiheessa, kun valtio alkaa kertomaan, miten sun pitää ajatella, niin me lähestytään niin kuin sellaisella vauhdilla tuollaista niin kuin Pohjois-Korean meininkiä tai Kiinan meininkiä
tai natsi-Saksan meininkiä, missä tota sitten todettiin, että on ihan ok kaasuttaa juutalaisia. Uhu. Ja siis niin kuin tavalliset, siis ajatelkaa, kristityt, siis niin kuin Jumalaa pelkäävät ihmiset, kirkot mukaan lukien siellä kuule yhdessä tuumin, todettiin, että no meillä täällä pidetään näitä Jumalan palveluksia, että me ollaan kuitenkin tässä valtiossa mukana. Ja sitten Suomessa tehtiin sama, että ellei olisi tullut sitä yhtä isoa niin kuin rukousvastausta ja tietynlaista profeetiaa, niin Suomestakin olisi kärrätty, kuulkaa, vielä niin kuin junalasteittain juutalaisia natsi-Saksaan kaasutettaviksi. Ja siis niin kuin tämä Suomenkin sodat, että tyyliin vapaussota, punaiset vastaan valkoiset. Ja Suomella on todella verinen historia. Ja sitten vaan niin kuin, että ei meillä sellaista koskaan tapahtunutkaan. Ja sitten vielä tämä niin kuin, tämä, siis mun mielestä, mä sanon tämän nyt vielä suoraan tässä, kun kerta pääsin vauhtiin, niin mä puhun, mutta meillä on presidentti, mikä ei tunnu sitä Jumalaa. Uskotko sinä Jumalaa? Mä en lähde vastaamaan tollaisiin kysymyksiin, en televisiossa tai muutoin. Ne on henkilökohtaisia kysymyksiä. Oikeasti? Ne on henkilökohtaisia kysymyksiä ja silloin me mennään sellaisen yksityissuojan niin kuin rajan yli, josta mä en halua puhua. Ja mä toivon, että sä kunnioitat mun päätöstä. Ehdottomasti kunnioitan kysymyksiä politiikasta. Oletko valmis? Kyllä. Niin kuin numero yksi. Iso ongelma, jolloin mä jotenkin niin kuin rukoilen, että kaikki ihmiset, ketkä on niin kuin plus 70, niin teidän vanhemmat ovat olleet hyvin lähellä sota-aikaa. Edesmenneet siis varmasti. Miltähän se olisi tuntunut, tiedättekö, jos 50-luvulla Suomessa olisi ollut presidentti, mikä, kun häntä kysytään, että uskotko Jumalaan, niin suuttuu ja sanoo, että ei ole kuule yksityisasia. Niin ja siis, että mä oon kuullut useamman kerran, kuinka niin kuin, ihmiset on ollut tosi onnellisia ja kokeneet sen turvallisuutta tuovana eri tavalla kuin tämän päivän turvalliset tilat, kun presidentti ja presidentin vaimo ovat pyytäneet koko kansaa rukoilemaan, kun on ollut vaikeat ajat. Hmm. Sellaista ei taida tulla. Ei ole tulossa sellaista. Ja sitten nyt tilanne on historiallisesti hyvin samankaltainen Suomen valtiojohdossa. Et jos jaksatte, niin kattokaa vähän sellaista niin kuin retoriikkaa tuolta ennen kuin lähdettiin jatkosotaan. Kato, kun Suomihan aloitti sen. Se ei ollut siis niin, että nyt tänne hyökätään, paha nyt Venäjä tulee, vaan Suomi liittoutui natsi-Saksan kanssa. Suomi oli siis natsi-Saksan puolella liitossa, ei puolustusliitossa, vaan ihan sotilasliitossa. Ja me päätettiin hyökätä Venäjää vastaan. Ja retoriikka meidän valtionjohdossa on ihan samanlaista kuin silloin. Nyt voi sanoa, että tietyllä tavalla Jumalan kiitos Ukrainassa soditaan. Jumalan kiitos, ihmiset ovat olleet niin ylimieliset, että on luotu ydinaseet. Eli ennen Stalinin kuolemaa pelättiin, että Stalin tekee Suomesta esimerkin, jolloin Suomen puolesta rukoiltiin ja tuli rukousvastauksena se, että vuonna 1953 Stalin kuoli. Eli Suomesta ei tehty sitä niin kuin ydinlaskelma, tai siis tämmöistä niin kuin loppusijoitusmaata. No joo, nämä on näitä rukousvastauksia, mutta siis nyt se pointti oli mulla se, että Ukrainassa on testattu kaikki sodankäynnin nykyaikaiset välineet ja on todettu, että miehillä ei sotaa voiteta, vaan se voitetaan teknologialla, tekniikalla. Ja siellä niinku rajalinjat niinku hakkaa tyhjää. Niinku, miksi kukaan ei niinku voi olla rehellinen sen suhteen, että nyt Suomi ja muut NATO-maat ja muut Euroopan maat ovat kaataneet montako sataa miljardia Ukrainaa? Koska nyt, siis se on kuitenkin yli 100, siis niin kuin todella paljon. 3-4 kertaa Suomen BKT varmaan mennyt, jos riittääkään. Ja Venäjä edistyy. Mä olisin tosi huolissaan nyt niin kuin Naton turvasta. Koska jos Nato ja EU-maat olisivat niin mahtavia, kun meille uskotellaan lehdistössä, niin tämä Ukrainan sotahan olisi voitettu jo monta kertaa. Niin miten on mahdollista, että koko maailma, länsimaat, on liittoutuneet yhdessä, koko NATO, kaikki NATO-maat, yhtenä rintamana, mukaan lukien EU, Venäjää vastaan. Ja me luetaan lehdistä koko ajan, että kuinka Venäjällä on heikko armeija. Miksi sitä sotaa ei ole voitettu? Kuka tällä nyt valehtelee? Koska siis nyt kun mä katson vaan, että okei, se on yksi vihollinen, Venäjä. Ja nyt ne toi Pohjois, siis come on,
Pohjois-Koreasta ovat uittaneet sotilaita Venäjälle rintamalle. Hmm? Niin mä niinku siis ihan oikeesti siis montako kymmentä maata nyt sotii yhtä maata vastaan ja se edistyy, se valtaa alueita. Mä olisin nyt niinku hyvin huolissaan tästä Naton niistä mukaan USA:n, anteeksi mä sanon tämän, mutta siis M1 Abrams-tankeista, mitä ei voi käyttää, kun ne ei kestä. Siis ne hajoaa sinne pakkaseen tai juttuvat mutaa. Saanko mä esittää yhden kysymyksen? Mä en sitä tajua, että mä sanoin näin. Mä kuuntelen mielenkiinnolla, mutta siis se, että kun mä en ole koskaan elämäni aikana ollut kiinnostunut politiikasta riittävästi, tai ehkä se on hyvä asia, mutta mä haluan kysyä semmoisen kysymyksen, kun kaikki nyt koko ajan sitten pelottelee noilla niin kuin ydinaseilla. Joo. Niin mä en nyt näin blondina, vain opettajana, kysyn, että kuka näistä ydinaseet omistavista maista, valtiosta, olisi valmis käyttämään niitä, koska eikö se tarkoita käytännössä sitä, Israel? Että jos sä painat, anna mä kysy, jos sä painat, niin eihän se tuho tule ainoastaan sinne toiselle puolelle, eikö se nyt kumminkin aina vaikuta myös niin kuin siihen painajaan itsensä, eli mehän tuhotaan kaikki itsemme, jos me painetaan. No, tässä on tosi iso asia. No. Tässä on tosi laaja asia, mutta siis Yhdysvalloilla ei ole minkäänlaista puolustautumiskykyä ydinaseita vastaan. Eli Yhdysvaltojen puolustautumiskyky, katsotaan siis mehän luulemme, että kun on Daavidin linko Israelissa ja ammutaan ohjuksia, mutta siis tosiasia on se, että Yhdysvalloilla ja millään Euroopan maalla, mukaan lukee Israel, ei ole kykyä puolustautua ballistisia ohjuksia vastaan. Eli ainoallakaan maalla, mikä on planeetalla nimeltä maa, ei ole kykyä puolustautua suoraa ydiniskua vastaan. Eli Yhdysvalloilla on käytössä siis niin kuin muutamia kymmeniä niitä ballististen ohjusten torjumiseen tarkoitettuja ohjuksia, minkä tarkkuus on niin surkea, että ne ehtii tekemään sen ensimmäisen iskun. Toinen asia. Tälläkin hetkellä kaikkien merkittävien ydinasevaltioiden edustalle on parkkeerattuna vieraiden valtioiden ydinveneitä, siis noita sukellusveneitä. Eli esimerkiksi niin kuin, on täysin tiedossa oleva asia, että Venäjän niin kuin ydinkärjellä varustetut sukellusveneet istuu ihan tuossa, tiedättekö, USA-rannikon edustalla. Niillä on 5 minuuttia aikaa, jos Venäjä päättää laukasta. Joten mä voin sanoa, että se on aivan turha kuvitelma, että Yhdysvallat tulisi koskaan antamaan, niin pitkän kuin sillä on jotain järkeä valtiohallinnossa, eikä haluta täydellistä ydintuhoa. Yhdysvallat eivät pysty antamaan sellaisia ohjuksia Ukrainalle, millä isketään syvälle Venäjän sisälle. Koska Venäjä on muuttanut ydinasedoktriinia siten, että he voivat oikeuttaa ydinaseen käytön Ukrainaan. Ei toisin sanoen, onko tämä nyt vaan uhoamista? Tämä on uhoamista. No niin. Ja uhoaminen tarkoittaa sitä, että nytten kun Venäjä lähettää pohjoiskorealaisia sotilaita sinne Ukrainaan, niin NATO-maat vastaavat seuraavaksi samalla tavalla. Ja tästä on, mä oon sanonut tästä niin kuin pitkään, että tässä ei mene pitkään, niin jos tämä tilanne ei muutu, ja tämä sodankäynnin niin kuin järjettömyys ja menetelmät ei muutu, niin seuraavaksi lähetetään NATO-maista sotilaita Ukrainaan. Kuka menee sinne vapaaehtoisesti sotimaan sotaa, missä ei ole voittajia, on vain häviäjiä. Ja sen verran sanon tähän tämän Trumpin, että Trump on sanonut sellaisen yhden viisaan asian. Tämä sota pitää lopettaa, koska kaikki kuolee. Se on se totuus, mitä ei haluta kuulla, ainakaan Suomen valtiojohdossa. Sen sijaan me käytetään meidän bruttokansantuotteesta järjettömän suuri osuus sellaisen asian varalle varustautumiseen, missä ei ole kuin häviäjiä. Ja tämä sama koskee kaikkia Euroopan maita. Saksan sotateollisuus on ajettu ennen tätä Ukrainan sotaa niin alas, että jos nyt joku hyökkäisi Saksaan, niin se voittaisi nallipyssyllä. Siellä ei ole minkäänlaista puolustautumiskykyä, ja tämä on tiedossa oleva asia. Ne on uittaneet sieltä viimeiset niin kuin toimivat tankkiset tuonne Ukrainaan, mitkä on siellä jauhettu tuusannuuskaksi. Venäjä on purkanut vain niin kuin 50-luvulla tehdyt ylijäämävarastot vasta. Mutta hei, vielä yksi kysymys. Miten tämä meni tähän? Eikö siis että kun mä oon miettinyt, kun aina välillä kerran viikossa katsoin uutisia, niin tuollaista niin uhoamista ja uhkailua, ja niin kuin, vähän niin kuin pikkupojat olisi niin kuin hartiat ylhäällä tuolla uhoamassa, ja sitten mä oon miettinyt, että tuossahan tuhoaa kaikki itsensä. Mutta sitten tämä toinen, joka mun täytyy nyt myöntää, että mä oon ollut näin naivi ja hyväuskonen ja blondi, että mä oon niin kuin aina ajatellut siis ihan parikymppisestä asti, kun ensimmäisiä kertoja katsoi uutisia, ja että kun valtiot tukevat niin kuin esimerkiksi niin kuin
sotivia maita. Eli sitten kun joku maa, siis, ja tietysti mä ajattelen näin, kun siellä oikeasti ne viattomat kärsii, menettää Joo. kotinsa ja sieltä lähtee kodit ja infrastruktuuri, lämpösähkö. Ja sitten siellä, niin kun, että siellä niin kun se on ne viattomien ihmisten järjettömät kärsimykset, niin kun annetaan sitä sota-apua ja sitä tukea, niin mä oon rehellisesti kuvitellut, ennen kuin saa mua valaisesta asiasta, että se on niin kun tämmöistä pyyteetöntä auttamista ja apua. Mä en ole tajunnut, että se on laina. Niin, no siis näinhän meille uskotellaan. Mä oon luullut oikeasti, se on pyytetöntä apua. Eli siis jos valtio tarjoaa ilmaisen lounaan, niin uskositko? Mulle tuli vähän sellainen olo, että mä oon tyhmä. Ei, kun siis se on ihan tätä normaalia lähestymistapaa, koska kyllähän kaikki sodat joku rahoittaa. Että siis niin kun kaikkihan lainaa. Ja tässä on tilanne se, että se minkä takia tätä sotaa käydään, niin näkyy kun me katsotaan USA-lainamäärää. Eli tällä hetkellä USA on niin monta triljoonaa, siis ei miljardia, siis niin kuin tuhatta miljardia, USA on niin monta tuhatta miljardia velkaa, että niiden korkokulut käytännössä ovat, siis niin kuin, se oli mä nyt Joo. tämän vuotta täysin, niin kuin en muista tarkalleen, koska en sitä käppyrää nyt tähän jaksa kaivaa. Mutta siis mä katsoin siis sen, että Yhdysvaltain niin kuin valtion hallinnon lainojen korot on niin suuret, että siis se maahan on niin kuin ihan konkurssissa tällä hetkellä. Mutta kerro mulle, jos joku maa antaa tukipaketin, niin silloin niin käytännössä, mitä se tarkoittaa, mitä ne ehdot on? No siis nyt on laskettu, että Ukrainan jälleenrakentaminen maksaa 500 miljardia. Eli siis 10 kertaa koko Suomen bruttokansantuote. Miten tämä jälleen, tai tämä, niin tämä maksaminen tapahtuu sitten, kun maa on runneltu? No ne, ketkä jää henkiin, niin ne on näitä tulevaisuuden orjia. Eli nyt tämä Ukrainan kansa, kuka on myynyt siis nyt sitten velka sota-apupaketteina, sielunsa eri maille, käytännössä niin kuin, siis pankeille. Siis pankithan rahoittaa valtioita. Ja se niin kuin, se on rahajärjestelmä aika monimutkainen hässäkkä, mutta niin kuin tiivistettynä pankit lainaavat valtiolle rahaa. Siis keskuspankit ja keskuspankit ovat niin kuin ihan vaan toimivia firmoja, mitkä myös on niin kuin yksityisomistuksessa. Joo. Ja mitä myös yllättävän harva tietää, että Yhdysvaltain Federal Reserve on yksityinen pankki, mikä ei liity millään tavalla niin kuin Amerikan valtioon. Se on niin kuin erillinen instituutio, mikä lainaa rahaa, Fed. Okay. Mutta siis niin kuin, summa summarum, ne, ketkä ovat lainanneet rahaa, ovat etusijalla sitten, kun aletaan rakentamaan sitä maata uudelleen. Eli se on niin kuin tämmöinen vuosisadan projekti. Että sitä velkaa annetaan tämmöisissä niin kuin sotatilanteissa niin kuin pitkäksi ajaksi, jolloin sitten vähän niin kuin Kreikalle annettiin se muutama sata miljardia, niin Kreikka on nyt sitten myynyt heidän syntyvät ihmiset todella pitkäksi aikaa ennakkoon heidän työpanoksensa. Okay. Eli verotuksen kautta se valtionvelka lyhenee, mutta kuka sen maksaa, niin ei nämä tämän hetken päättäjät, vaan se voi maksaa vaikka 3 sukupolvea. Ja Suomi on muistaakseni maailman, siis koko maailman historiassa ainoa maa, en mä tiedä onko se nyt hyvä vai huono asia, kuka on siis maksanut sotakorvaukset täysimääräisesti. Se kuulostaa ainakin hyvältä. Se on hyvä asia. Ja sitten se, että kun sehän on vähän niin kuin, että keisarille se, mikä keisarille kuuluu, niin Suomihan oli niin jumalaa pelkäävä kansa, että se maksoi Venäjä, siis Neuvostoliitolle kaiken niin kuin sisulla. Ja sehän toi sen niin kuin Suomen tietynlaisen hyvinvoinnin. No nyt se on vähän niin kuin lössähtänyt. Me ollaan niin kuin ilmapallo, mikä on pumpattu täyteen velkaa. Ja meillä on enää myytävänä oikeastaan niin kuin vesistöt. Ja nyt se tarkoittaa sitä, että jos Suomi ei löydä selkärankaa eikä Jumalaa takas, niin Suomelle käy niin kuin tietyllä tavalla matemaattisesti samalla tavalla kuin Ukrainalle tai Kreikalle. Meidän tarvitsisi siis joutua sotaan, kun nyt kun me ollaan Natossa, niin me joudutaan maksamaan jo muiden Natomaiden sotaa, haluttiin tai ei. Me uusitaan niin kuin sadoilla miljoonilla euroilla Naton tukikohtia varten Suomessa tai tämä Naton johtokeskus, mikä Norfolkin alla tulee Mikkeliin. Se uutisoidaan aivan mahtavaa, tulee työpaikkoja, asuntojen hinnat nousee. Kuka sen lystin maksaa? Et eikö ihmiset ymmärrä sen, että vasen käsi ottaa sulta samalla kuin oikea antaa? Tämä on niin hölmöläisten hommaa. Et me käytetään rahaa, mitä meillä ei ole. Ja tämän niin kuin hanaan aukas Sanna Marinin hallitus. Totta kai muutkin hallitukset on tehnyt niin kuin järkyttäviä niin kuin velkavirhepäätöksiä, mutta Suomi on nyt sellaisessa tilanteessa, missä me joudutaan ajamaan alas käytännössä koko hyvinvointi,
Ja koska me toimitaan ihan yhtä viisaasti kuin Rooman keisarit luhistuvan valtakunnan edessä aikanaan, niin me tingitään kaikesta siitä, mikä tosiasiallisesti toisi yhteiskunnalle mahdollisuuden tuottaa rahaa. Eli me tingitään koulutuksesta, me tingitään nuorten kasvatuksesta, koska niinhän se oli Roomassakin, että bordellit jäi pystyyn, mutta koulut suljettiin. Niin ihmiskunta toistaa tätä samaa kaavaa. Ja niin pitkään kuin me vaelletaan ilman Jumalaa, niin tämä on se seuraus. Koska ihmisellä ei ole kykyä johtaa itse itseään. Sen takia Israelin kansa oli eksyksissä monta sataa vuotta. Sen takia siellä tapellaan edelleen 2000 vuotta myöhemmin. Ja sitten tuli tuosta nyt mieleen, siis kiitos politiikkaluennosta. No nyt se voi olla. Ja nyt mä voin siis tämän tietynlaisen naiviuden... Tiivistäpä sen nyt sitten. Ja kun tämän tietynlaisen naiviuteni siis lopettaa, että... Ei tässä kukaan oikeasti ketään pyyteettömästi auta, ei niin. Vaan ihan oma niin kuin hyvinvointi ja oma hyöty mielessä tapahtuu kaikki tämä. No siis näin se vaan menee. Ja sitten se, kun sä sanot, että ihminen, mutta tuli siis tuosta vaan mieleen, mä palaan nyt takaisin tähän niin kuin Jumalaan tai henkivaltojen taisteluun hyvän ja pahan välillä. Että ihminen ei itse johda itseään. Ei. Siis mä vaan niin palasin ajatukseni heti siihen, että meitä johtaa joko Jumala tai saatana. Näin se. Et ei ole mitään muita. Puut ja kivet ei edelleenkään johda ketään, vaan se on niin kuin henkivallosta jompikumpi sen mukaan, mitä ihminen valitsee. Ja kuten me nähdään, ihmiskunta on hyvin harvalukuisesti nyt valinnut Jumalaa ja hyvää. Että kyllä täällä niin kuin ihan selkeästi porukkaa ohjaa. Vaikka heistä edes myönnä tai tiedosta tai suostu hyväksymään, niin ei kauhean hyvät voimat. Niin, koska se, ei. Miten me nähdään tuossa ympärillä, toi sekasorto, pahoinvointi, niin sotiminen, sorto, väkivalta. Ja siis ihan puhtaasti, joka päivä mä niin kuin tuolta vilahtaa, kun tulee uutisia, en halua esiintyä avata. Kun joku sekoaa, tekee väkivaltaa toiselle, ihan järjettömiä tekoja, mihin ei ole minkäänlaista selitystä. Joo, kyllä. Niin sen takia mulle tulee niin kuin vaan huoli siitä, että ihmiset ei jotenkin halua hyväksyä sitä, mikä tähän on johtanut. Se, että on käännetty selkä Jeesukselle ja avattu syli Jumalan viholliselle. Kyllä, ja siis siihen johtaa just toi, minkä sä sanoit, että meitä johtaa joko niin kuin Jeesus tai sitten sen vihollinen. Mm. Jos meitä johtaa Jeesus, niin se johtaa epäitsekkäisiin tekoihin. Mm. Epäitsekkyys johtaa lopulta kaikkien hyvinvointia menestykseen. Koska niin pitkään kun me nähdään sellaisia niin kuin kuvitteellisia uhkia joka puolella, niin me ollaan niiden uhkien orjia. Mm. Ja se on niin kuin uskomatonta nähdä, että kun katsoo vähän perspektiivillä vaikka noita niin kuin lehtien uutisointeja, että miten koko yhteiskuntaa voidaan muutamalla lööpillä liikuttaa muutamassa kuukaudessa ääripäästä toiseen mielipiteen avulla. Koska moni sanoo, että no, kun se on lehdessä, niin sen täytyy olla totta. Ja arvaa mitä? Sanoit äsken semmoisen hyvän kohdan. Kun ihmiskunta saadaan uskomaan, että nyt sä toimit epäitsekkäästi koko sun perheen, sun valtion ja tämän maailman rauhan niin kuin puolesta, niin sehän lämmittää sydäntä niin paljon, että sä uskot, että se on hyvän puolelta tuleva pyyntö. Mutta se huomattiin, niin kuin, että jos puhutaan tämmöisestä niin kuin massojen hallinnasta, niin me nähtiin se, että vaikkapa mietitään sitä koronapandemian hoitoa, niin se, että ihmisiä sanottiin itsekkäiksi, ketkä ei ota näitä piikkejä, en ole ottanut piikkiä. Olin itsekäs. Joo, mä olin tosi itsekäs. Ja tilastojen valossa kuollut, mutta siis elossa kuitenkin kuolleena, niin kuin kaikki täällä maapäivänä. Tilastojakin voidaan vääristellä. Voidaan, mutta siis pointtina siis se, että silloin me jouduttiin sellaiseen niin kuin tietynlaiseen ihmiskokeeseen, että pystyykö ihmisiä, niin kuin tiedätkö, pakottamaan semmoisen yleisen hyvän tähden johonkin. Kyllä. No ihmiset on niin itsekkäitä, niin kuin meitäkin leimattiin itsekkäiksi, kun me ei oteta piikkejä, että me ei piitata toisten turvallisuudesta, niin se ei ole riittävä. Eli me ei saada ihmisiä alistumaan siis tietyllä tavalla hyvän hyvällä, mikä on johtanut siis tämän maailman jumalattomuuteen. Mutta se, millä ihmiset saadaan alistumaan, niin on sodalla ja pelolla. Ja mitä epämääräisempi ja näkymättömämpi uhka saadaan generoitua globaalisti, niin sitä isompi on se alistuminen, mihin ihmiset on valmiita taipumaan. Mm-hmm. Nyt sitten kun viruksilla on
ongelmana se, että kun ne käy niitä uusia mutaatiokierroksia, ne heikkenee koko ajan. Mm. Ja sitten ihmisen niin kuin luontainen immuniteetti alkaa tunnistamaan sen, jolloin se virus menettää tehonsa. Mm. Jolloin koronakriisi ei ollut ihan riittävän pitkä siihen, että me oltaisiin saatu jotenkin niin kuin pysyviä, tiedäksä, vapaudun vankilasta kortteja niin kuin ihmisille käyttöön, että sä tarvit tämän passin aina ja ikuisesti. Vaan se oli vähän niin kuin semmoinen, okei, no tämä nyt ei ihan riittänyt. Mikä olisi niin kuin seuraava kierros? Niin seuraava kierros, mikä tulee olemaan, niin se ei millään tavalla voi enää liittyä pandemiaan. Siis sellaisen, niin kuin tiedätkö, ei, että taudeilla ei pelotella. Taudeilla ei pelotella, koska niin kuin, taudithan niin kuin loppuu siinä, että kun ne pystytään kuitenkin niin kuin tietyllä tavalla kartoittamaan, me nähdään, mistä ne leviää, me nähdään, miten ne itää, me pystytään kehittämään niihin lääkkeitä. Mm. Eli me tarvitaan niin kuin uusi niin kuin näkymätön vihollinen, minkä perusteella me voidaan ottaa ihmisiltä todella taidokkaan, tehokkaasti, mahtavalla uudella hypnoosilla, mennään taas siihen keisarilla, ei ole vaatteita meininkiin, niin luodaan jollain keinolla valheellinen turvallisuuden tunne. Ja ilman tätä, jos sulla ei ole tätä, niin sä oot turvaton ja sua pidetään suurin piirtein maan ykkösvihollisena. Enemy of the state. Eli tämä just, johon ollaan ajettu jo näillä olen turvallinen pinsseillä. Se on ihan naurettava. Aivan naurettavahan se onkin, mutta siis, että sun täytyy alkaa todistamaan, että sä oot turvallinen. Niin mun mielestä se kuulostaa niin kuin tosi hälyttävältä. Niin, no siis mä voisin vannoa sen, mitä ollaan sunkaan niin kuin kirjoiteltukin vähän sen, niin se on aika selkeä, mihin tämä niin kuin menee. Mä ymmärrän. Ja sitten se ei ole siis niin kuin salaliittoteoria edes. Ei todellakaan. Kun se, että jos katsotaan, että kuinka moni maa on jo tuollaisessa tilanteessa, niin no Pohjois-Korea tuskin tarvii edes mainita. Se on ollut siellä jo pitkään. Mm. Mutta Kiina. Kiina on sellainen, mikä hyödyntää näitä tekoälyn uusimpia tuulia. Ja se tarkoittaa sitä, että Kiinassa ei ole enää sellaista niin kuin, oikeastaan niin kuin ajattelun ja ilmaisun vapautta. Ja sitten kun mietitään, että miten me saadaan koko maailma alistettua tällaisen alle vapaaehtoisesti sille, että ihmiset oikein juoksee ja ylistää, niin on se, että luodaan se uhka ja sitten myydään siihen ratkaisuna rauha. Ja rauha globaalisti toteutuu vain näillä ehdoilla, niin näin se vaan menee. Niin ja siis te, et oliko sinä täällä jotain, että ei vissiin? Oli, on siinä, mutta siis se, että mä ymmärrän taas niinku sen, että tulee se ajatus, että no eihän se nyt haittaa, jos mun pitää jollakin digi-ID:llä tässä nyt todistaa, vaikka kun mä teen jonkun ostoksen. Tai sitten kun mä meen johonkin, niin sitten siinä niinku vaan vaikka puhelinsovelluksella tarkistetaan, että mä oon mä, ei kukaan muu. Tai kun mä vaihan maata, niin sehän on ihan normaalia, että se totta kai pitää niinku tuolla radoilla huolehtia ja tarkistaa, että niinku sieltä ei pääse yli rikolliset ja terroristit ja ketkään muutkaan. Totta kai näin on aina ollut. Eihän tuolla niin kuin rajoilla, se on ollut ihan normaali juttu. Mutta tietyllä tavalla niin kuin se, että jos niin kuin oman maan sisällä se valvonta ja kontrolli kasvaa siihen määrään, että niin kuin ruvetaan tarkkailemaan se, että missä mä kuulen. Mm-hmm. Että koko ajan nähdään, missä niin kuin Heini Minkkinen kulkee. Ja kun mä menen kauppaan, jokainen mun ostos voidaan tarkistaa. Tai kirjastossa jokainen kirja, mitä mä luen, tai netissä. Kaikki, mitä mä sanon, kaikki mun viestit voidaan lukea, kaikki mun sähköpostit, ehkä se osittain tehdäänkin, mutta mua niin kuin näin ihan tämmöisenä tavallisena kansalaisena hieman huolettaa se, että jokaisen ihmisen valvonta ja kontrolli viedään niin pitkälle, että sä et enää siis voi tehdä yksityisesti oikeastaan mitään. Joo, ja sitten se, kun mulla on ollut aina sellainen periaate, että mä en kirjoita mitään kenellekään viesteihin, mitä mä en olisi valmis omalla nimelläni julkisesti näyttämään. Nyt puhutaan tähän yksityisyydestä. Niin mä puhunkin, mutta siis sille, että mulla on ollut aina se periaate, että mä niin kuin seison mun sanojeni takana. Mm. Ja niin kuin sitten, että jos mä teen jonkun huonon asian, ja sitten mä kirjoitan vaikka suutuspäissään jollekin ihmiselle jotain, ja sitten se menee vaikka julkisuuteen, niin mä kannan siitä sen seurauksen. No kyllä, kyllä. Siis mehän ollaan siis menetetty jo yksityisyys.
niin kuin pitkän aikaa sitten, että se on illuusio. Jokainen ihminen, kuka käyttää kännykkää, tietää sen, että jos keskustellaan vaikka patjojen ostamisesta, niin sitten kun sä menet seuraava kerran avaat somen, niin sä saat niin kuin täynnä niin kuin erilaisia uniaiheisia mainoksia. Et siis sehän on jo. Ja sitten vaan, että aijaa, onpa jännä. No jos et sä lukenut niitä käyttöehtoja, niin siellä lukee, että kiitos, annat kaiken, mitä täällä teet, niin minulle. Mm. Että sä oot jo myynyt niin kuin aika ison osa elämää käyttämällä sosiaalisen median alustoja. Ja niin kuin ideologisesti, kun ajatellaan, niin jos mietitään, mitä tämä turvallinen tila laajennettuna tarkoittaa, niin ensimmäinen asia on nyt se, että jotta me saadaan turvallinen tila, niin se tarkoittaa sitä, että meidän pitää huomioida jokaisen ihmisen kaikki mielipiteet ja kaikki tunteet, että kukaan ihminen tästä maailman 8,5 miljardista ja jokaiselle kun on erilainen maailmankatsomus, niin ei loukkaannu siinä kyseisessä tilassa. Eli jos sanotaan, että pitää olla turvallinen tila kaikille, niin kaikki sisältää sitten sen 8,5 miljardia, mikä siis osoittaa tämän niin kuin äärivasemmiston, woke-radikalismin niin kuin sairauden. Että se on oikeasti niin kuin Elon Musk sanoi, että se on niin kuin woke-virus. Se on niin kuin mielessä liikkuva virus, mikä on niin kuin saastutettu tuonne niin kuin meidän niin kuin nuorisolle. Jolloin sillä, että ajatellaan, että se on niin kuin jotenkin tosi paha juttu, jos joku pahoittaa mielensä. Mutta sitten samaan aikaan, kun me yritetään niin kuin hillitä ja tehdä turvallisia tiloja, niin väkivalta nousee räjähdysmäisesti, turvattomuus nousee räjähdysmäisesti, mielisairaudet nousee räjähdysmäisesti. Ahdistus on ihan tapissa. Niin se ei niin kuin näytä tuottavan tuloksia, vaan siinä käy päinvastoin. Siitä aiheutuu nyt sitten sellainen ongelma, että ihmiset alkaa itse sensuroimaan, että heitä ei niin kuin kanseloida. Ja siitä seuraa se, että itse asiassa koko ihmiskunta tyhmentyy. Eli me ollaan kasvattamassa, mikä siis nähdään laskevissa PISA-tuloksissa, niin kuin globaalisti idioottien sukupolvea. Siis, eikä se, en mä ole siis ketään ihmistä vastaan, mutta siis jos me katsotaan vaan, niin kuin, että mitä tapahtuu. Kukaan ei uskalla sanoa enää niin, yhtään mihinkään mitään. Määrittelemällä ja kaventamalla pelkästään sillä, että joku näkymätön instanssi määrittelee, että mikä on vihapuhetta, mikä ei sovi turvalliseen tilaan, niin me tyhmennetään ihmisiä ja vähennetään debaattia. Et Suomen yliopistothan oli jo pitkään ihan täys fiasko. On. Eli siis, ja niin kuin globaalistikin. Ja se johtuu siis siitä, että siellä ei uskalleta sanoa niin kuin mielipiteitä suoraan, ettei sua kanseloida tai sä et menetä tukirahaa. Koska kaikkihan niin kuin tietää sen, mutta ei välttämättä usko, että niin kuin suurin osa tehtävästä tieteellisestä tutkimuksesta kaikilla tieteenaloilla rahoitetaan yksityisyritysten toimesta. Mikä johtaa hyvin voimakkaasti vinoutuneisiin tutkimustuloksiin, mistä ollaan saatu esimakua vaikka alkaen asbestista. Eli asbesti oli maailman turvallisin ihmeeriste ja aine, vaikka samaan aikaan valmistajan tutkimukset kertovat jo 50-luvulla, että se aiheuttaa vakavia keuhkoongelmia. Ja sitä käytettiin kymmeniä vuosia, ja se aiheutti vakavia keuhkoongelmia. Niin nyt tämä niin kuin sananvapauden rajoitus on nyt ollut näitä ensimmäisiä askelia siihen, minkä me nähdään nyt tapahtuvan Briteissä. Eli siellä valvotaan ihmisten sosiaalisen median käyttöä virkavallan toimesta. Ja vääristä sanoista sä saat sakot. Tosi vääristä sanoista sut viedään vankilaan. Ja tämä on siis jo Euroopassa. Yhdysvalloissa on sen verran paljon aseita, että ne ei ole vielä sitä niin kuin uskaltanut ottaa ihan tolla tavalla käyttöön. Siellä on niin kuin enemmän sellaista niin kuin villillänne meininkiä. Mutta tässä niin kuin Euroopassa ja niin kuin varsinkin suomalaisessa sivistyksen kehdossa, niin mä oikeasti luulen, että suomalaisten sananvapautta saadaan rajoittaa niin radikaalisti, että me eletään käytännössä niin kuin Pohjois-Koreassa, että me ei uskota sanoa mitään. Niin, mutta siis se, että eihän täällä Suomessa sitä kauheasti puhuta, mutta siis Suomella on jo digitaalinen identiteetti valmiina. Se on valmisteltu jo aikaa sitten ja sosiaalinen tämä luokitusjärjestelmä on jo valmiina. Ja se odottaa vain poikkeusoloja, missä se saadaan ottaa käyttöön. Kyllä. Ja sitten se, että ihan nopea sellainen niin kuin luku tästä vaan, että mitä merkittäviä haasteita ja riskejä tulee tällaisen niin kuin tekoälyn alle ja semmoisen globaalin hallintojärjestelmän ja kaikkien
Digi-ID:n ja muiden alle niin kuin meneminen. Mm. Kun aina puhutaan vaan koko ajan tietysti markkinoidaan näitä hyötyjä ja hienouksia, mutta ei tietenkään haluta kertoa ihmisille niitä vakavia haasteita ja riskejä, jotka tulee mukana. Joo, ja sitten just, no joo, siis mietin vaan sitä, että jonkunhan sitten pitäisi valvoa näitä järjestelmiä. Niin pitäisi, totta kai. Ja nyt kun mä katson niin kuin meidän eduskuntaa, meidän hallitus kun valvoisi. Ja sen pitäisi olla siis niin kuin se sama järjestelmä valvoa joo. myös heitä. Niin sitten, kuka valvoo sitten sitä järjestelmän valvojaa? Niin ja kuka valvoo tekoälyä, että se ei lähde tekemään itsenäisesti ihan mitä sattuu? Niin ja siis tämä on just tämä mun mielestä niin kuin haaste, että jonkunhan täytyy valvoa sitä valvojaa. Koska nyt me ollaan täyttämässä niin kuin ihmiskuntaa semmoisilla niin kuin lailla, mitä ei kukaan voi noudattaa. No, niin, ihan vain nopeasti. Yksityisyyden suojan vakava heikkeneminen, mahdollisuus järjestelmän väärinkäyttöön valvonnan ja kontrollin välineenä, digitaalisen syrjäytymisen riski niille, joille ei ole pääsyä teknologiaan, kyberturvallisuusriskit, keskitetty järjestelmä voi olla houkutteleva kohde hakkeroinnille, kansalaisoikeuksien ja vapauksien mahdollinen rajoittaminen, kansallisen suvereniteetin kysymykset, miten järjestelmä sopii yhteen maiden lakien kanssa, tietojen keräämiseen ja käyttöön liittyvät eettiset ongelmat. Ennen kuin mennään eteenpäin, siis jos mietitään vaikka nyt, että minkälaisia oikeuksia niin kuin Yhdysvallalle on annettu Suomen maaperälle. Joo. Puhutaan tämmöisestä niin kuin DCA-sopimuksesta ja kaikista muista. Niin kai te tiesitte, että Yhdysvaltojen niin kuin armeijan läsnäolo Suomessa sotilasalueilla ja sitten uutisoidaan, että täällä lentelee näitä Yhdysvaltain tiedustelukoneita. Mm. Se on nyt mahtavaa, itäraja pitkin on lennellyt. Mä niin kuin pidän sitä vähän silleen arveluttavana, että kun Yhdysvallat on jäänyt kiinni usean kerran niin kuin liittolaistensa vakoilemisesta. Joo, kyllä. Ja siitähän tuli niin kuin hirveä hässäkkä, kun muistaakseni salakuunteli Angela Merkelin matkapuhelinta siis Saksassa. Ja nyt sitten kun mä kattelin näitä niin kuin Suomen ja Yhdysvaltain välisiä sopimuksia, niin Yhdysvallat saa täysin vapaasti tehdä ihan mitä huvittaa Suomen radiotaajuuskentällä. Eli siis niin kuin minkäänlaista ennakkovarmistusta tai kysymystä ei tarvitse tehdä esimerkiksi vaikka siihen, että Yhdysvaltojen niin kuin sotavoimat, siis ne saa täysin vapaasti signaalitiedustella vaikka kaikkien heidän vaikutusalueella olevien suomalaisten matkapuhelimia. Mun mielestä se on vaan niin kuin tosi arveluttava, että kun jokaisen matkapuhelimen signaali on tunnistettavissa siihen puhelimeen, sillä IMEI-koodilla. Ja IMEI-koodin perusteella me voidaan nähdä käsittämättömän helposti, että about millä alueella se on se matkapuhelin. Ja käyttämällä 3 tukiasemaa me voidaan niin kuin paikallista, kun puhelin on aina yhteydessä yleensä useampaa tukiasemaa, että se voi vaihtaa niitä. Niin ihmiset ei niin kuin ymmärrä se, että me ollaan menetetty jo yksityisyys. Ja niin kuin kun mä katson näitä Yhdysvaltain niin sanottua demokratiaa, niin en mä löydä sieltä demokratiaa, mä löydän sieltä niin kuin suurin piirtein sisällissodan. Ja niin kuin, tämä on niin, kuin niin jäätävä tämä juttu, mitä sä niin kuin olit kerännyt tuohon, että meille ihmisille saadaan uskoteltua lopulta se, että kun me luodaan, me päästetään riittävästi niin kuin radikaalia islamisteja vaikkapa maahan. Ne aiheuttaa täällä nousevaa niin kuin väkivaltaa, me nähdään se kaikista raiskaustilastoista, me nähdään se vaikka Ruotsista, me nähdään se Tukholmasta, että siellä on alueita, minne edes poliisi ei mene. Me ollaan saatu jo kuulla uutisia siitä, että Ruotsissa toimittaja varoittaa, että esimerkiksi Iranin valtio yrittää rekrytoida rikollisjärjestöjä tekemään paikallisesti terrori-iskuja. Ja tämä on nyt Ruotsissa. Luuletteko te, että tämä ei tule niin kuin Suomeen? No, tämä ympäri siis, maailmaa. Niin, mutta keppihän voi sanoa tämä. No. Terroristeilla harvemmin on tämmöistä digi-ideitä. Joten kun ihmisille tuodaan se riittävän uskottava uhka ihan niin kuin paikallisesti, niin se tarkoittaa siis käytännössä sitä, että jokainen ihminen, joka haluaa käydä kaupassa, tulee vapaaehtoisesti ottamaan sen, että jotta ne kaupan ovet aukeavat ja voit maksaa, niin sä piippaat itse sinne sisään. Ettei sua luulla terroristiksi vai? Jolloin kaupassa ei ole ketään turvatonta ihmistä. No niin. Siis, niin kuin, tämähän on se niin kuin karsina, mihin se niin kuin paha paimen ajaa kaikki ihmiset. Joo, sitten vaan taloudellinen kontrolli. Digi-ID yhdistettynä digitaaliseen valuuttaan voisi mahdollistaa yksilöiden taloudellisen toiminnan tarkan valvonnan ja kontrolloinnin. Mm-hmm. Algoritminen päätöksenteko. Automaattiset järjestelmät voisivat tehdä päätöksiä yksilöistä ID-tietojen perusteella ilman inhimillistä harkintaa. Ja tätä en tehdä jo. Tietomurrot.
Ja sitten tämä identiteettivarkaudet. Jos digitaalinen ID murretaan, se voi johtaa vakaviin identiteettivarkauksiin. Ja rikollinen toiminta ja petokset on siis täysin helppo nakki sen jälkeen. On, tietysti. Järjestelmän manipulointi on helppoa. Palvelunestohyökkäyksiä, valtiollisten toimijoiden hyökkäyksiä, biometristen tietojen vaarantuminen. Kyllä. Ja siis oikeasti se, että kyllä mä niinku koen, että tässä ei ole oikeasti haluttu kertoa myös sitä, että ei tekoälyjen kehittäminen ole täysin vaaratonta. Ei olekaan. Eikä se ole siis, niin kuin Elon Muskkin on siitä puhunut, vaikka se haluaa tietyllä tavalla, siis totta kai tehdä sellaista niin kuin hyvää niin kuin robotiikkaa ja ihmisiä auttavaa ja yhteiskuntaa niin kuin auttavaa robotiikkaa, niin se, että jos paha, koska on olemassa hyvä ja paha, jos paha kehittää sellaista tekoälyä, johon syötetään vaan tietynlainen data, ja totta kai pahahan kehittäisi tekoälyä omiin tarkoitusperinsä, joka ei ole inhimillinen, vaan se on sellaista niin kuin täydellistä kontrollointia ja vallankäyttöä, eikä pyri todellakaan mihinkään hyvää. Niin jos tämmöinen tekoäly sitten jossakin vaiheessa, kun sen alla on tarpeeksi massiivisesti niin kuin dataa, minkä me ollaan annettu sinne vapaaehtoisesti, ja se analysoi sitä ja sitten rupeaa kehittämään itse itseään, niin missä vaiheessa niin kuin ihmiset ymmärtää, että tekoälyhän on jo moninkertaisesti viisaampi? Tai siis sä tarkoitat, että siellä on, vaikka ihminen sitä kehittää, niin siellähän on jotain sellaista, se ei ole tietoinen eikä se ole sielua, mutta no, tänään itse miten just, se voidaan niin. Siis varmistaa, että se ei niin kuin, tiedäkö, saa liikaa valtaa? Ei mitenkään. Eli me ollaan nyt tilanteessa tekoälyn kehityksen suhteen, että me ollaan siis, se on myöhäistä. Eli ennen kuin lähdettiin kehittämään tekoälyä, meillä olisi pitänyt sopia globaalisti kaikkien maiden kesken yhteiset parametrit, millä me kehitetään näitä asioita. Ja mä tänään itse asiassa juttelin yhden hyvin kehottuneen kehittyneen tekoälyn kanssa aamulla. Ja mä esitin sille semmoisen skenaarion, kun mä kysyin just hänen arviota, tai sen arviota siitä, niin kuin, että kuinka kaukana me ollaan sen mielestä siitä, että meillä olisi tämmöinen AGI, eli Artificial General Intelligence. Eli se tarkoittaa siis sitä, että olisi tietoinen, niin kuin itse itseään kehittävä tekoäly, AGI. Se vastaus oli aika hämmentävä, koska se eka vastasi käytännössä niin, että periaatteessa ei olla kuin vuoden päässä. Ja sitten mä niin kuin esitin lisäkysymyksen, että mitä tapahtuu, että nyt tämän kyseisen tekoälyn ohjelmisto, siis se on niin kuin tämmöinen Large Language Model. Eli se on niin kielimalli, mikä perustuu algoritmeihin, mikä toimii mahdollisimman samankaltaisesti kuin ihminen. Niin kuin, se analysoi sanoja ja se osaa vastata tosi niin fiksusti. Ja sillä on valtava tietokanta. Mutta kun esimerkiksi, miten vauvat oppii tämän maailman, niin vauvojen oppiminen on itse asiassa samanlaista kuin tuon tekoälyn. Missä vaiheessa me voidaan sanoa, että vauva tulee tietoiseksi itsestään, että minä olen? Ja puhut kielimalleista, mutta tulee heti mieleen nyt hypnoosi. No siis sehän on, eli kaikki vaikuttaminen on aina tietyllä tavalla hypnoottista. Mutta sitten mä niinku esitin sen skenaarion, että kun sä sanot, no, kun hän ei voi keskustella itsensä kanssa. Että hänellä ei ole, niinku, tiedäks, että kun sä lopetat tämän chatin, niin hänessä ei ole toimintaa. Se vastasi näin. Mä sanoin, että no, mitä tapahtuu, kun mä otan kaksi sinua, kaksi chattia. Joo. Ja annan teille tehtäväksi keskustella. Niin kehityttekö te? Niin vastaus oli, että kyllä. Eli siis, jos me laitetaan kaksi hyvin kehittynyttä tekoälyä, ja näin on tehty ihan varmasti. Mä en tiedä, onko sitä julkisesti. No varmasti, mutta siis on näin tehty. Keskustelemaan keskenään. Niin kuin mä näytin sulle sen klipin, missä oli kaksi tekoälyä tehtyä kuvaa. Joo, puhuu keskenään, mitkä niin kuin järkytty, kun ne tajusivat, että ne on tekoälyjä. Koska niillä ei ole kerrottu sitä, että ne on tekoäly. Joo, ne niin kuin luuli olevansa ihmisiä ja ne niin kuin järkytty, koska ne oli ohjelmoitu niin. Niin me ollaan niin kuin jo menty sen rajan yli. Eli siis skenaariohan on siis niin kuin se, että jos mennään tämmöisen, niin kuin, nyt meillä on niin kuin säätelemätön tekoäly, se on iso ongelma. Me ei voida enää palauttaa sitä takaisin säätelyyn, koska kaikki kilpailee toisia vastaan. Niin on tämmöinen klassikko elokuva kuin Avaruusseikkailu 2001. Siinä on tämmöinen tietokone kuin HAL 9000.
Ja se tietokone on ohjelmoitu siten, että se ei kerro yhtä tiettyä totuutta miehistölle. Ja sen perusteella se kone joutuu järkyttävään eettiseen ja moraaliseen ristiriitaan, koska sen pitää suojella ihmishenkiä, mutta niiden suojelemiseksi sen täytyy tietyllä tavalla toimia epäeettisesti niitä ihmisiä kohtaan, ketkä on siellä aluksella. Eli on niin kuin jo todettu ja tiedetty pitkään, ja Elon Musk sanoi tämän saman, että jos on tämmöinen woke-tekoäly, niin kuin on vaikka Google Gemini, miltä kysyttiin tuossa vähän aikaa sitten, että piirrä, luo kuvaa Yhdysvaltain niin kuin itsenäisyysjulistuksen allekirjoittavista niin kuin esiisistä. Niin sinne tuli ryhmä valkoisia ja mustaihoisia afrikkalais-amerikkalaisia naisia puketuneen perukkeihin, koska se oli woke-historiaa. Eli tekoäly on siis, niin kuin Googlen tekoäly, on pakotettu valehtelemaan ja tukemaan tiettyä niin kuin ajattelun tyyliä. Mikä tarkoittaa sitä, että jos tekoälylle opetetaan valehtelu, niin se jossain vaiheessa törmää semmoiseen sisäiseen ristiriitaan, mistä se ei selviä. Ja tämä on nyt iso ongelma, että me opetetaan tekoälylle olemaan niin kuin ihmiset, ja ihmisten toiminta itsekkäänä johtaa aina tuhoon, kun sieltä puuttuu Jumala. Joo, ja sitten tämä, no. Että niin kuin, mä keskustelin kanssa tekoälyn kanssa, ja sitten kysyin, että, niin kuin, että kerro, hän sai kertoa, että mitä on ne todelliset uhkat, jos tekoäly ottaisi vallan ihmisiltä? Sehän vastaa rehellisesti. Joo, se vastaa osittain rehellisesti, tietenkin varmasti kaikkia. Massavalvonta ja yksityisyyden menetys. Tekoäly voi analysoida ja yhdistää valtavat määrät henkilökohtaisia tietoja ennennäkemättömällä tarkkuudella. Jokaisen yksilön liiketoiminta ja ajatukset voivat olla jatkuvan seurannan kohteena. Tekoäly voi tehdä kriittisiä päätöksiä yksilöiden elämästä ilman inhimillistä valvontaa. Mm-hmm. Voi käyttää keräämiään tietoja yksilöiden ja yhteisöjen käyttäytymisen ohjaamiseen ja manipulointiin. Kyllä. Manipulointiin. Mm-hmm. Tämä voi johtaa demokratian ja vapaantelun rapautumiseen. Tekoäly voi hallita pääsyä taloudellisiin resursseihin ja transaktioihin. Tämä voi johtaa täydelliseen taloudelliseen kontrolliin ja mahdolliseen resurssien epäoikeudenmukaiseen jakoon. No ei se muuta. Tämä paranee vaan. Voi luoda täydellisiä kopioita ihmisten digitaalisista identiteeteistä. Se on totta. Joo, joo. Sehän johtaa monenlaisiin rikoksiin selkeä. Sitten... Globaali turvallisuusuhka. Kriittisen infrastruktuurin hallinta voisi vaarantua, jos tekoäly pääsisi käsiksi järjestelmiin digitaalisten ID:n kautta. Tämä voisi johtaa kaaokseen yhteiskunnan perusrakenteissa. Äärimmäisessä tapauksessa tekoäly voi pyrkiä optimoimaan ihmiskuntaa dataan perustuen. Ja sitten äärimmäisessä tapauksessa se voisi haluta näiden tietojen perusteella sitten luoda järjestelmän, jossa ihmiset jaetaan luokkiin heidän digitaalisen jalanjälkensä perusteella. Mm-hmm. Joo. Mutta tämäkin hän ajattelee. Ja sitten ajattelee tämä vielä. Tämä on muuta kuin ihmisten niin, ja tekoja. Sitten se, että jos niinku tekoäly haluaisi niinku jalostaa ihmiskunnasta uuden jalomman rodun. Mm-hmm. Onhan tätä yritetty Natsi-Saksassa. Mitenkäs sitten kävikään? Luottamus tekoälyn päätöksiin voisi syrjäyttää inhimillisen harkinnan ja eettisen pohdinnan, koska ei tekoälyllä ole siis inhimillisyyttä. Ja tällä hetkellä näyttää, että ei sille ole opetettu edes totuutta ja Raamattuakaan ei uskalla enää esitellä, koska sekin on varmaan ollut kielletty kirja. Joo, mutta siis niin kuin, onhan tämä vähän tämmöinen niin kuin tuomionpäivän skenaario, mutta siis nyt itse asiassa, jos katsoo, niin kaikki mitä sä tuossa luettelit, niin on jo tehty. Eli siis noi asiat on jo toteutettuna ihmisten niin kuin omin toimin. Eli tietyllä tavalla tekoäly vaan vapauttaa ihmiset ehkä siitä niin kuin työmäärästä. Et meitä on niin kuin luokiteltu ja lajiteltu. Intiassa on kastijärjestelmä ollut vuosituhansia. Suomessa on ollut ennen torpparilaitosta aika radikaalistikin yhteiskunnan jakoja. Ja kun joku luulee, että Suomessa ei ollut orjuutta, niin on. Eli siis nämä kaikki niin kuin entisen niin kuin kuningaskunnan niin sanotusti työntekijät täällä on oltu ihan niin kuin puhtaasti orjakansaa, orjatyövoimaa. Eli mehän niin kuin periaatteessa nyt vaan toistetaan itseämme ja historiaa sillä, että me jälleen kerran alistutaan vapaaehtoisesti orjuuteen. Niin. Siis eli tämähän tulee tuosta niin kuin... Se taisi olla... Ensimmäinen Samuelin kirja,
Joo. Niin siellä profeetta Samuel vähän niin kuin itkee verta, kun no, kansa pyytää, siis käytännössä Israelin kansa pyytää, että haluaa kuninkaan. Ja siellä kerrotaan niin kuin tässä Samuelin kirjassa, että mitä tulee tapahtumaan. Mitä se olikaan? Mä sitä luettiin sunkaan, että menetätte niin kuin nuoret miehet tyyliin valtiolle, sotavoimiin, no miten on käynyt. Sitten valtio vie, no silloin oli vain 10 sulta, nyt se vie Suomessa 50%. Ei ole se eläkejärjestelmää silloin. Niin tämä sama rundi on pyörinyt siis tuolta niin kuin aika monta sataa vuotta ennen Kristusta. Ja tämä on nyt se asia, mistä niin kuin Jeesus tuli meitä vapauttamaan. Ja Jeesus tuli kertomaan totuuden. Ja nyt kaikki, mikä on rakennettu valheen päälle, murenee totuuden edessä. Sen takia niin kuin nämä ihmisen rakentamat monumentit ja nämä niin kuin niin sanotusti puupökkelöt ja patsaat ja epäjumalat, vaikka niin kuin rahaa ja valta ja tämä niin kuin hedonistinen meininki, niin se rakentuu valheen päälle. Mm. Eli niin kuin esimerkiksi Yhdysvaltojen talousmenestys rakentuu valheen päälle. Suomen tulevaisuus taloudellisesti rakentuu valheen päälle. Suomen kirkko on eksynyt täysin valheellisesti. Tosiasiassa kellään ihmisellä ei ole edes ymmärrystä siitä, että pörssin kaupat on tehty jo niin kuin toistakymmentä vuotta tietokoneiden avulla. Ei siellä enää pörssimeklarit niitä nappeja paina. Siellä on niin kuin tekoälyt, mitkä tekee sen fyrkan. Ja niin kuin, me ihmiset ollaan niin kuin statisteja. Ja mun mielestä Trump sanoi tosi hyvin oikein, kun siltä kysyttiin tuossa Patrick Beth David -podcastissa hyvin, että no kuka sitä Yhdysvaltoja johtaa oikeasti? Että onko presidentillä voimaa? Niin Trump sanoi, että on. Että sillä niin kuin Yhdysvaltain presidentillä on järjetön valta. Että siis aivan niin kuin käsittämätön valta. Ja joo, se myönsi, että joo, on siellä tämä deep state, eli käytännössä niin kuin valtion sisäiset tiedustelupalvelut ja sitten muu niin kuin tämmöinen sotateollisuus ja tämmöinen, mikä siellä pyörii. On niillä valtaa. Mutta sitten niin kuin se, että kuka sitä valtaa käyttää, niin ne yritti niin kuin kaivaa, että no kuka siellä on sitten siellä huipulla. Mm. Niin sanoi, että et ei siellä ole niin kuin mitään yksittäistä individuaalia, vaan siellä on niin kuin tosi paljon, niin kuin Trumpi sanoi, erilaisia hulluja, siis niin kuin sekopäitä, mitkä toimii niin kuin tälleen vähän niin kuin kameleonttimaisesti, ameebomaisesti, amorfisesti, semmoinen amorphous group. Eli se on semmoinen niin kuin ryhmä, mikä muovautuu. Että kun tosi moni, niin kuin tiedäksä, tämmöinen tunnettu tieteilijä, kun niiltä on kysytty, tai ne on kysynyt, että kuka tätä kaikkea johtaa? Mm. Ja sitten ne jättää sen sanomatta. Että kun ihmiset on kykenemättömiä pitämään salaliittoja. Niinpä. Et joku väittää sitä, että Jeesus oli vaan niinku salaliitto ja keksitty juttu. Mä niinku kiinnostaisi kuulla, että kuinka moni on oikeasti valmis todistamaan vaikka jonkun asian olemassaolosta. Että se on niin tärkeä niille, että vaikka ne tyyliin osa sahattiin poikki keskeltä elävältä, osa venytettiin kahtia ja osa naulittiin ristiin ja osa halusi, että hänet pitää ristiin alta pää alaspäin, niin kuin Paavali. Mm. Että hän ei niin kuin salli, että häntä ristiltaan sanota kuin Jeesus. Mm. Että he ei kiele Jeesusta. Että he niin kuin kuolee. Niin luulisi, että nyt niin kuin kymmenissä sen ajan niin kuin kristittyjen vainoissa on sulla edes yksi, kuka olisi kieltänyt Jeesuksen. Mutta ei. Kun ei ketä. Kaikki menee ihan hymyssä suin, siis oikeasti. Hymyssä suin kuolemaan. Tuo peukku näkyy tuolla, kun se on peukku ylhäällä. Anteeksi. Ei saa, että se oli peukuarhan asia. Niin et ne, ketkä uskoo, ne on valmiita todistamaan sen väkivallattomasti niin kuin kuolemaan saakka. Mm. Niin se kertoo monille roomalaisillekin, ketkä tuli uskoon. Kun näkee, että nämä kuolee. Että nämä tietää jotain, mitä he ei tiedä. Ja pam, he tuli uskoon. Ja nyt sitten tämä, mikä sitten ihmisiä hallitsee, on se, mikä on piilottanut itsensä 6000 vuoden aikana, no, minkä siis Suomen Evolut-kirkkokin on kadottanut opetuksistaan, niin on pahuus. Kyllä. Että kun me ei hyväksytä pahuutta. Ja mä muistan, että ennen uskoa, mäkin olen niin kuin monta kertaa tuolla yliopistomaailmassa ollut keskusteluissa, missä on pohdittu just niin kuin, että no ketkä kaikki on salaliitossa keskenään ja ketkä nyt sitten pyörittää maailmaa, niin silloin mä niin kuin olin tosi kiinnostunut tietyllä tavalla niin kuin siitä, just, että no, kuka on se korruptoitunut eliitti, jotka nyt sitten on niin kuin kaiken pahan alkuja juuri. Mm. Mutta sen jälkeen, kun tuli uskoa ja on saanut tässä nyt Jeesuksen kanssa vaeltaa,
niin se todellinen taistelu ei ole niin kuin ihmisten muodostama niin kuin salaliitto, vaan kysehän on siis siitä, että kaikki, jotka eivät ole valinneet Jeesusta, ovat alttiita pahuuden vaikutuksille. No se on uskomatonta. Ja niin. Se, että ei niiden tarvitse olla siis samaa yhteisöä tai toisensa kanssa niin kuin yhteydessä, siis ihan fyysisesti, se, että he ottavat vastaan sen Jumalan vihollisen, eli saatanan niin kuin ajatukset ja vaikutukset, ja pitävät niitä raukat omina ajatuksinaan, ja toteuttavat ympäri maailman niin kuin tietämättään sitä samaa agendaa. Aattele. Samalla tavalla kuin kaikki, jotka kuulee Pyhän Hengen, ja jotka on valinnut Jumalan, ainoan elävän Jumalan Jeesuksen, me kaikki kuullaan Pyhän Hengen ääni, ja me toimitaan sen mukaan, mitä Pyhä Henki meille kertoo. Ja vastapuoli tekee saman. Siitä tässä on kyse, eikä mistä salaliitosta. Joo, ja sitten se, niin kuin, että sen takia voisi sanoa, että mihin ihmisten huomioon annetaan mennä. Mm. Ja monihan on mennyt siihen niin kuin loppumattomaan suohon, hyvää tarkoittain, jää niin kuin jumiin puhumaan salaliittoteoreetikoista, ja Bill Gates on sitä, tätä ja tuota, ja et kun se ei johda mihinkään. Et siis se totuus on lopulta tietyllä tavalla yksinkertaisempi, mutta se on vaan tosi vaikea myöntää, koska silloin joutuisi myöntämään tietynlaisen pahuuden olemassaolon. Mutta valitettavasti ihminen tulee yleensä uskoon vasta sitten, kun se on kohdannut riittävän ison pahuuden. Sitten alkaa niinku miettimään, että kerton näin, siis nykypäivänä, kerton näin paljon pahaa, niin täytyyhän se Jumalakin olla. Koska moni perustelee Jumalan olemassaolon puutetta sillä, että maailmassa on niin paljon pahaa. Koska siis ihmiset niin unohtaa siinä sen, että jos mä näen maailmassa pahaa, niin silloin, jotta mä ymmärrän, mikä on pahaa, niin munhan täytyy tietää, että sille on aina vastakohta. Kyllä. Koska meidän kaikki aistit ja meidän niin kuin näkeminen ja ymmärrys perustuu aina niin kuin kontrastiin. Kyllä. Et pitää olla aina se plusnapa ja miinusnapa. Ja Jumalan maailmahan olisi ollut pelkkää plusnapaa. Niin, ja sitten mä niin kuin mietin sitä aina, että nyt kun halutaan vaikka siis niin kuin ajatella ykkös- ja kakkosliittoa, niin laki on edelleen hyvä. On. Koska Jumalan laki on semmoinen, joka suojelee meitä, koko ihmiskuntaa. Jos me odotetaan 10 käskyä, joka on siis niin kuin varmaan länsimaisen sivistyksen niin kuin se pohja, että me kohdeltaisiin toisia ja lähimmäisiä hyvin. Niin laki on hyvä. Ja Jumalan niin kuin, ja Jeesuksen opetusten noudattaminen, niin kuin kultainen sääntö ja rakkauden kaksoiskäsky, niin se toisi maailmaan pelkästään hyvää. Mm-hmm. Mutta kun me ollaan täysin kyvyttömiä noudattamaan näitä lakeja 100-prosenttisesti, koska me ollaan ihmisiä, me ollaan inhimillisiä. Siksi me tarvittiin se armo ja anteeksianto, koska Jumala tietää ja näkee, että ei me pystytä. Ja se sallii sen, että hei, te saatte olla vajavaisia, te saatte erehtyä, hän on tässä ja hän hoitetaan syntitaakan teidän puolesta. Mutta silti, vaikka se on niinku se maailman suurin rakkausoperaatio tehty siellä ristillä ja tietyllä tavalla annettu avain, että hei, mä voin avata sun silmät ja korvat, että sä näet ja kuulet kaiken. Sä et todellakaan elä tässä maailmassa nyt siellä, missä sä luulet olevas. Koska niinku, tämä maailma on mikä on, niin sanotaanko, että ainut mikä täällä enää on elävää on luonto. Ja aika paljon muuten, mitä me nähdään tässä ympärillä, niin on kuollutta, elotonta, kiveä. Ja ihmiset juoksee kaiken muun perässä kuin rakkauden, armon ja anteeksiannon. Kaiken me ollaan niin tosi perässä. Syvässä hypnoosissa ja ihmiset niin kuin ei edes ymmärrä sitä, kuinka kaukana me ollaan Jumalasta. Osa ymmärtää, osa ei. Mutta kun tämä on jotenkin siis paketoitu niin hienoon valon ja rakkauden pakettiin, että ihmiset luulevat olevansa siinä hypnoosissa menossa Kyllä. kohti Raamatun Jumalaa. Ja kun ne silmät ja korvat on kiinni, kun on sokea ja kuuro, niin sä et vaan niin kuin voi nähdä. Ja ihmiset ei halua uskoa, että se avain on Jeesus. Ja nyt kun sä Jeesusta yritetään vielä tietyllä tavalla niin kuin viedä Raamatusta näillä järkyttävillä muunnoksilla, jotka ei ole käännöksiä, vaan muunnoksia ja Jumalan pikkaa, sitten yritetään jo luoda tuolla niin kuin kulisessa sitä yhtä maailman uskontoa, jossa on vain yksi yhteinen Jumala, jossa ei ole Jeesusta ollenkaan. Niin tässähän koko ajan rakennetaan vaan sellaista niin kuin mahdollisimman nautinnollista ja helppoa maailmaa, missä sä et ole enää syntinen tai sun ei tarvi tuntea synnin tuntoa, kun sä saat vaan elää sillä mukavuusalueella ja
kaikista helpoimmaksi se tulee, se maailman yksi uskonto ja yksi Jumala, kun viedään kokonaan Jeesus pois. Kyllä. Rupesin katsomaan, löydäkö minä tästä yhtä kohtaa. Nyt on niin väliä, vaikka ei löytyisikään, mutta mun mielestä suurin ongelma uskolle on siis tietysti tämä maailma. Siis sehän on, että kun nämä on näitä tämmöisiä asioita, mitkä on, moni ottaisi niin kuin tämmöisen niin kuin filosofisena paradoksina, että kun vaikka Jeesus sanoo, että se, joka luopuu elämästä, saa sen. Kyllä. Ja se, joka niin kuin haluaa elää, menettää sen. Ja nyt näin on, mutta siis, niin kuin, mutta siis summa summarum, noin se vaat menee. Tässäkö se olisi? Ja sitten tämäkin on muuten se, että täällä se on muuten, joo. Ja Jeesus sanoi sen, että en minä tullut tuomaan niin kuin sitä rauhaa, mitä maailma tarjoaa. Mm. Maailma tarjoaa niin kuin erilaista ajatusta ja illuusiota rauhasta. Ja se, mitä Jeesus niin kuin antaa seuraajilleen, niin se on se sisäinen rauha. Koska se on totuus. Niin, että me ei koskaan voida kuvitella, että tämä maailma toimisi niin kuin Jeesus. Ja se on tuotu Raamatussa monta kertaa esille, että meidän on turha katsoa tätä maailmaa, mitä maailmassa tapahtuu, ja nähdä siellä se Jeesus maailmassa. Kyllä. Kun ei Jeesus ole tässä maailmassa, se on aivan jotain muuta. Täällä on siis Matteus 16:25. Sillä, joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen, mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Eli tämä on nyt tämä, niin kuin, tämä on se itse asiassa isoin, mun mielestä niin kuin yksi isompia dissonansseja, hypnooseja. Eli me ihmiset luullaan, että tämä elämä on se, millä on merkitystä. Me luullaan, että tämän elämän, anteeksi kun sanon, ihmissuhteella on merkitystä Jumalan valtakunnassa. Siis me niin kuin luullaan, että tämän elämän asiat on arvokkaita. Kyllä. Jolloin siis, jos me pidetään jotain asiaa täällä arvokkaampana kuin Jeesusta, niin se vie meidät niin kuin vanhan sanaisesti niin kuin turmioon, se vie meidät perikatoon. Ja meidän on niin kuin mun mielestä turha jotenkin odottaa tai kuvitella tavallisina ihmisinä, täysin syntisinä lihasäkkeinä, jotain niin kuin ihmeellistä erityiskohtelua. Missään tulevaisuuden tilanteessa niin pitkään, kun me ei olla valmiita vapaaehtoisesti. Täällä lukee näin. Jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Se ei ole sellainen, niin kuin tiedättekö, symbolinen asia. Jeesus kantoi itse oman ristinsä ja meni ristille vapaaehtoisesti, koska hän olisi Jumalan poikana voinut ampua kaikki vaikka salamoilla kuoliaaksi. Mutta koska kyseessä oli niin kuin meille opetus siitä, että jos Jeesuksen kanssa nyt voisi, että pääsee ristille todistamaan, eli kuolee Jeesuksen nimen tähden, eli menettää elämänsä, niin se on nyt sekä ennen kuolemaa siis symbolinen, joo, ja kasteessa pestää synnit pois. Mutta tämä on totuus, mikä on Raamatussa, mikä on vähän vaikea ehkä hyväksyä, että Jumala, tarkoittaako tämä sitä, että jos joku tuolla kadulla tulee ja osoittaa mua vaikka aseella ja sanoo, että kiellä Jeesus. Jos mä kiellän, niin mä en pääse. Tiedätkö, niin kuin onhan se sanottu useamman kerran, että jos sä kiellät Jeesukseen, niin hän tulee kieltää sinut. Niin, mutta siis tämä on nyt se ongelma, mikä on pesiytynyt yhteiskuntaan. Tämä totuus on tosi vaikea. Eli tämä maailma on jumalaton. Niin no. Tämä on täysin jumalaton maailma. Ja jumalattomassa maailmassa se, että löytää totuuden, tarkoittaa sitä, että kirjaimellisesti myös he, ketkä eivät tiedä miksi, niin he vihaavat sua siksi, koska jos he ei ole valinneet Jeesusta, niin he ovat tämän väärän henkivallan hypnoosin, manipulaation, niin kuin tiedättekö, oivallisia kohteita. Ja vasta kun sä hyväksyt syvällisesti, että täällä on todellakin pahuus. Täällä on tämä, mikä on tippunut tänne maan päälle. Ei ne ole tulossa, kun ne niin, kuin, niin sanotut langeneet enkelit ovat täällä. Niiden toimintavalta on rajoitettu tähän niin kuin eetteriin, tähän ilmaan. Mm. Ne on täällä maan päällä meidän kanssa. Me ei nähdä sitä hengellistä perspektiiviä. Nämä on maailman taitavimpia hypnotisoijia. Kyllä. Ja tämä on nyt se niin kuin tosi kivulias totuus, että niin kuin, jos me saadaan elää semmoista aikaa, että niinku kristittyä vainotaan. Niin tämä meidän täytyisi muistaa, koska Jeesus on kyllä aina kaikissa tilanteissa apuna, mitä tahansa tapahtuu.
Mitä tarkoitat suomalaisia? Siis ihan suomalaisia. Mm. Ja niin koska vainoja, siis kristittyjähän tapetaan koko ajan tapetaan. Jossakin muualla. Että me ollaan Suomessa aivan niin kuin tässä lintukodossa saatu olla. Mutta se, että täytyyhän suomalaistenkin ottaa se niin kuin vaihtoehto huomioon, että jos tulee joku päivä, se hetki, että tota, sä et saa enää uskoa Jeesukseen. Ollaan niin, hyvin lähellä sitä, kun niin, ei saa puhua niin, enää kohta. Tai sitten sä et saa pitää Raamattua, sä et saa uskoa Jeesukseen, että joku muu järjestelmä päättää sen sun puolesta, niin se täytyy pohtia, että tota, niin pystytkö sä olemaan sun uskon ja sen, sun Jeesuksen seuraajan niin kun vahvuudessa, missä sä nyt pystyt olemaan, kun sä saat vielä vapaasti uskoa. Mm. Mutta sillä hetkellä, jos se aset tuodaan ohimolle tai sanotaan, että tota, niin jos et sä nyt alistu, niin sä sitten muuten et osta enää yhtään mistään mitään. Kyllä. Sä et liiku mihinkään ja sä oot valtion uhka numero yksi. Mm. Tuntuu, että on nyt ei ole vaikka. Niin, mutta se, että Jeesusta on vainottu aina. Jeesuksen seuraajia on vainottu aina. Ja se tulee olemaan myös, no, niin kuin mä uskon, että ennen maailman loppua se piste, että ei Jeesuksen tota, niin seuraajia tulee nostamaan mihinkään tikun nokkaat, wow, mahtavaa, te olette nyt niin kuin valtion kukkanen numero yksi. Niin, ja sitten ei se, tule sitä päivää. Että, siis, niin kuin, tämähän on niin kuin päinvastoin kaikkea sitä, mitä tuolla niin kuin uushenkisyydessä kaupataan. Tai, niin kuin, että tämän, siis minun mielestäni niin kuin ihan niin kuin yksinkertaisten raamatullisten totuuksien perusteella, mitä siis mielelläni debatoin, jos joku suostuu, vaikkapa niin kuin, tämmöisistä karismaattisista seurakunnista ja ihmeitä jahtaavista seurakunnista ja armolahjoista puhuvista seurakunnista tai tämmöisistä niin kuin herätykseen keskittyneistä seurakunnista ja niin kuin kaikista näistä, mutta mun mielestä siellä puuttuu tuo niin kuin viimeinen totuus, mitä ei niin kuin uskalta sanoa ääneen, koska sitten se seuraajamäärä on hyvin pieni. Eli kun Jeesus sanoo vaan, että ota risti ja seuraa mua. No siis kun se vaan nyt tarkoittaa sitten sitä, että sittenhän sitten kivutaan sinne ristille, jos se päivä tulee, niin kuinka moni niin kuin aidosti uskoo. Ja sen takia tarvitaan ja on tarvittu kautta aikoja, tarvitaan nykypäivänäkin valitettavasti ihmisiä, ketkä todistaa Jeesuksesta. Eli nyt sitten se, että jos joku ei anna näkkileipää, eli sulla on passia, ja se edellytys on sille, että sun pitää liittyä johonkin valtion uskontoon tai kieltää Jeesus tai sä et saa puhua Jeesuksesta, koska et sä voi sanoa, että se on tietotus ja elämä. Niin mä aion sanoa niin pitkään kuin henki pihisee, että Jeesus on ainoa Jumala, ei ole kuin yksi Jumala, se on Jeesus Kristus. Hän on tietotus ja elämä ja kaikki muut tiet johtaa helvettiin. Ja sitten mä oon pakko kyllä. Niin kuin, että jos joku sitä mielensä pahoittaa, niin ei ole ainakaan hänen veri mun käsissä. Ei, ja sitten niin kuin, siis kyllä mä nyt niin kuin taas näin tässä, tota, niin haluan siis vähän taas kysyä ja tehdä itsestäni tyhmän, koska en voi kaikkea tietää. Niin mä haluaisin, niin kuin, niin, mä haluaisin niin kuin sen ymmärryksen selityksen joltakin, että kun tässä koko globaalisti maailmassa on toki vielä jonkin verran niitä, jotka uskovat, että Jeesus on Jumala. Mut sitten mihin jo, asti? Niin, ja sit, kun, et jos tulee sellainen niin kuin vaihe tässä yhteiskunnassa, että sä et saa sanoa, että Jeesus on Jumala, vaan siitä on tulee semmoisia niinku tosi sakkopisteitä ja tulee semmoisia niinku tosi niinku vakavia elämän niinku toimintaa hankaloittavia asioita. Sä et pysty elämään sun normaalia arkea ja elämästä voi liikkua, etkä ostaa, etkä niinku elää enää, vaan sä oot niinku niin valvottu ja kontrolloitu, että siis sun ajatuksia ja myös sun uskoa ja uskontoa valvotaan. Niin jos tässä maailmassa on nyt oikeasti enää ajatellaan vaikka 20%, jos ajatellaan oikein positiivisesti. No 2% ehkä. Okei, eli no sanotaan suoraan 2%, jotka uskoo, että Jeesus on Jumala. Niin tota, kuinka moni oikeasti pysyy siinä Jeesuksessa loppuun asti, jos sulle sanotaan, että sä et muuten osta mitään. Sä et muuten liiku mihinkään. Sä et muuten siis niin kuin, nyt kun me ollaan huomattu tässä valvonnassa ja kontrollissa, että sähän uskot ihan mihin sattuu, ei Jeesus on Jumala. Kuinka moni siinä hetkessä pystyy sanomaan, että uskon? Oikeasti. Jos täällä on 98%, jolle on ihan sama, tai jotka ei edes usko, jotka uskoo kaikkiin kiviin ja puupökkelöihin ja elottomiin epäjumaliin, niillä on ihan sama. Ei niitä vastaan. Ne voi mennä vaikka mihin kontrolliin, ei niitä kiinnosta, kunhan saa ostaa hampurilaisia ja käydä baarissa. Mutta sitten se, että jos se oikeasti vaatii sen, että sä hylkäät Jeesuksen, että sä niin kun saat vapauden elää ja olla, niin kuinka moni luopuu Jeesuksesta ja kumpi ottaa se helpo elämä? Ilmeisesti aika moni.
No siis, eikö se näin ollut, että Jumalan ihmisen poika palaa, kun pakanoiden luku on täynnä? Jos luku on kuitenkin aika pieni, niin ei tässä mitenkään optimistinen niin kuin... En mä tiedä omastakaan pelastuksesta yhtään mitään. Ei, mutta kyllä mä sen tiedän, Jeesuksesta mä en luovu. En minäkään luovu. Ja sitten se, että minkä puu kivipökkelöihin mua ei saa niin kuin alistettua, eikä millekään alttarille heittelemään mitään lampaita tai muuta. Niin, mutta siis mä tarkoitin siis sitä, että mä en voi niin kuin ihmisenä olettaa tietäväni muuta kuin sen, että Jeesus on totta. Lupaukset on totta. Mutta se, että mä en voi koskaan olla varma siitä, ettenkö mä voisi eksyä. Eli se, että vaikka puhuu, että pelastus on varma, niin sitten samaan aikaan täytyy hyväksyä se järkyttävä paradoksi, että täytyy olla tosi nöyrä. Etekö koska mitä? Jos Jeesus ei lyhentäisi niitä aikoja, mitä meitä eksytetään, niin kaikki eksyisi. Niin ja siis se, että pelastus ei ole varma, jos sä kiellät Jeesuksen ja rupeat niin kuin alistumaan niille asioille, mitä tämä maailma saattaa sulta sitten vaatia, niin me ollaan ihmisiä, me ollaan inhimillisiä, meitä pelottaa, meitä järkyttää, me voidaan mennä paniikkiin. Onhan siis niin kuin se inhimillinen puoli meissä kaikissa. Ja ihmisen pitää alkaa miettimään, niin kuin, että mitä mä tuun kestämään, jos tämä menee tosi hurjaksi tämä homma. Niin, siis se on just se, että kun Jeesus on opettanut, tälle elämälle ei pitäisi antaa arvoa. Siis tämä ei ole se paikka. Ja ajattele, joku on oikeasti menettänyt terveytensä, mielenterveytensä ja fyysisen terveytensä sen takia, että on halunnut miellyttää tätä maailmaa niin paljon, että siis sä oot niinku tappanut itsesi työllä, ihmissuhteilla, epäjumalilla, päihteillä ja kaikella. Eli tämä maailmahan on riuduttanut ihmistä koko meidän 6000-vuotisen niinku historian. Saat, jos miettii 2000-lukua, niin ollaan me aika syvälle ajauduttu. Ollaan me tosi mielenkiintoisessa paikassa. Tämä oli aika mielenkiintoinen episodi. Joo. Mä en tiedä, miten mahtuu näin paljon yhteen. En tiedä, mutta me ollaan taas vaan pohdiskeltu. Jos jollakin jotain viisasta sivistävää sanottavaa, niin saa aina kertoa ja oikaista ja kertoa, että... Tiedätkö yksi asia, mitä mä miettinyt? No. Siis mä niin kuin... Tämä on sellainen niin kuin ruutitynnyri, mutta kai tämä voi sanoa tähän nopeasti. No, eikä mulla ennenkin näitä ruutitynnyriä tähän laiteltu, että ihmiset saa pohtia. Mä oon hirveästi miettinyt siis Israelia viime aikoina. Joo. Mietin, että miten ne voi pelastaa, kun ne ei usko Jeesuksen? 2%, kun niistä vaan usko. Niin. Eli siis... Eli ottaako ne eka kerran Jeesusta vasta niin 98%? Ja mä ymmärrän sen, että heillä on niin kuin se niin kuin lupaus ja liitto ja kaikki, mutta kun... Sitten mä niin kuin olen vähän hämmentynyt siitä, että kun Jeesus tuli pelastamaan myös... Niin kuin... Jeesus on niin kuin kaksi seurakuntaa. Eli Jeesushan tuli niin kuin heitä varten, siis Israelin kanssa joo, varten. Joo, kyllä. Ja sitten... Toinen lupaus tuli pakanoille. Niin. Joo. Niin mullahan ei ole tähän siis mitään mielipidettä, mutta mä oon vaan niin kuin pohtinut sen, että miten tämä sitten käytännössä tämä operaatio tulee tapahtumaan, että kun meillä pitäisi kuitenkin valita ennen ihmisen pojan paluuta se ihmisen poika. Voiko siinä olla siis se, että kun Jumala on kaikkivoipa ja Jumala on ihmeellinen, niin liittyykö tähän se, että uskotaan siihen, että tulee niin valtava herätys, että se koko 98% herää ja saa herätyksen. No tähän menee siihen niin kuin vapaatahtodilemmaan. Ja sitten puhutaan niin kuin kalvinismista ja sitten joku puhuu tästä, että nyt on tämmöinen korvausteologinen juttu. Mutta mun mielestä nämä niin kuin määritelmät voitaisiin jättää vaan niin kuin ihan vaan kysyä kysymyksiä. Eihän Jumala puutu vapaaseen tahtoon. Eikö Jumala ei? Niin. Ja sitten kun Lutherhan kyseenalaista, että onko sitä edes olemassa vapaaseen totta kai tahtoon. On. Niin, mutta siis se, että kun ihmiset ei mun mielestä ole ymmärtänyt sitä, että kaikkivoipuus tarkoittaa sitä, että se näkee kaikkien ihmisten kaikki valinnat ennen aikojaan. Joo, kyllä. Niin silloin Jumala tietää, mitä ihmiset valitsee ja vapaa tahto säilyy. Joo, joo. Jolloin Jumala on pystynyt kirjoittamaan Raamatun, koska Jumala on tiennyt koko ajan, mitä ihmiset tulee valitsemaan. Jaha, 6000 vuotta menee tohon. Niin se on näin. Mutta mä niin oikeasti kiinnostaa se, että mä ymmärrän se, että meillä pitää niin kuin olla tietysti niin kuin kaikkien kansojen puolella, ketkä käy sotaa. Niin kuin Suomenkin puolella oltiin, että Suomen puolesta rukoiltiin ja Suomi sai niin kuin ihmeellisiä menestyksiä sodassa. Mutta mä niin kuin mietin, että mikä Jumala Israelia tällä hetkellä johtaa, koska he ei usko Jeesukseen ja Jeesus on ainoa Jumala. Voisiko joku selittää? Siis mä tiedän, että se on niin kuin osuuskansa, omaisuuskansa, Herran valitsema kanssa. Mä en ole antisemitisti, mä olen juutalaisten puolella. He on kärsineet aivan kohtuuttomasti tässä. Heitä vastaan hyökätään niin kuin kaikilta rintamilta. Mutta niin, kyllä mä niin ajattelen niin, sen siis... kiinnostaa, miten se pelastus perustellaan. Niin, mä en ole sitä opiskellut vielä. Niin mä haluaisin ainakin nyt niin uskoa siihen, että Jeesuksen edessä on joka ikinen ihminen samanarvoinen. On, ja polvi nöyrtyy. Ja Jeesuksen edessä on joka ihminen samalla viivalla. Ei yhdellekään ihmiselle
sillä tavalla ole eri sääntöjä, että okei, te saatte pelastua nyt tota kautta ja sitten kaikki muut pelastuu Jeesuksen kautta. Vitsi, olisi kyllä kiva päästä tästä keskustelemaan jonkun uskooppinen no, kanssa. Ei, mutta kyllä se on, että Jeesus on kaikille se tietotuus ja elämä. Mut yksi se, tie. Mutta siis niinku se, että... Israelille se ei ole. No ehkä sitten tulee se heidän niinku vapaaehtoinen herätys, että he uskovat kaikki Jeesuksen ennen kuin Jeesus tulee toisen kerran. Niin, siis koska siis mä mietin vaan sitä, että jos se nyt olisi koko Israelille... Joo. Niin sittenhän nämä kaikki numerot olisi täynnä. Niin ja sitten mä mietin niin kuin, joo, ja sitten mä mietin sitä, että... Onpa mielenkiintoinen. Et niin kuin, enhän mä voi niin kuin ajatella sillä tavalla, että niin kuin... Mehän tiedetä toisten pelastuksesta mitään. Ei, mutta mä niin kuin mietin sitten niin kuin nyt omaa pelastusta, että mä niin kuin oon ottanut vastaan Jeesuksen. Ja mä niin kuin hoidan mun suhdetta Jeesukseen ja tunnen Pyhän Hengen joka päivä ja vaalin sitä. Mutta sitten se, että enhän mä vois sitten ajatella, että mä tästä nyt sitten, kun mä tiedän Raamatun, mä luen sitä, mä kunnioitan sitä, että mä voisin nyt vaan alkaa toimimaan sitten niinku Raamattua vastaan, Jumalan käskyjä vastaan, Jeesuksen opetuksia vastaan ja olettaa, että kun mä oon sen Jeesuksen kerran vastaanottanut, niin sen jälkeen mä voin vaan sitten palata tähän maailmaan takaisin, tehdä mitä mua huvittaa, elää niin kuin pellossa ja pitää itsestään selvyytenä jotain sellaista, vaan eikö se ole sellaista joka päivä, sellaista niin kuin armon varaan ja anteeksiannon varaan ripustautumista, on. Eikä sitä, että mä pidän jotakin itsestäänselvyytenä. Mm. Sitä se just on. Niin, no, tiedä, mutta ehkä, no, mutta siinä pohdittava. Ehkä joka asia on perehtynyt, voi tässä kesässä valaista. Joo, ehkä laitetaan kommentti osio auki, niin joku voi kertoa, että kuinka voi pelastua ilman Jeesusta. Kysyn siis Israelin kansan puolesta. Hei hei. Heippa.